2008 mukana. 17 vuotta suunnilleen tehnyt nuorisotyön kentällä ja silloin 2008 siirryin sitten, silloin kun OKM aloitti rahoituksen laajemmassa mittakaavassa, niin siirryin sitten tuonne itse työntekijäksi etsivään nuorisotyöhön ja sillä hommalla sitten pyörähti semmoinen noin 7 vuotta ja sitten sieltä ylemmän ammattikorkeaopintojen jälkeen, kun olin opintovapaalla, niin sitten olen siirtynyt itse hallinnollisiin töihin meidän Turun kaupungin nuorisopalveluihin ja näitä töitä teen sitten tosiaan sen työn ohella sivutyönäni. Mutta siellä tänä päivänä sitten työelämän kehittäjänä ja päässyt itsekin vähän poikkeusoloissa tiimin vetäjäksi myöskin, kun korona sellaisen mahdollisuuden tarjosi, niin jalkautuvaan työhön, mikä ei ollut puhtaasti tietenkään etsivää nuorisotyötä, vaan siellä oli meillä alueellinen nuorisotyö silloin mukana, mutta haettiin sitä kohtaamisen tapaa siellä kentällä. Ja ylemmässä ammattikorkeassa tutkin silloin etsivän nuorisotyön johtamista ja sitä, että millaisia rakenteita sillä tulisi mahdollista, jotta se työ olisi laadukasta ja työhyvinvointi toteutuisi. Niin siltä pohjalta tänäänkin tässä ollaan keskustelemassa. Ja mä toivon tosiaan, että vaikka onkin kyse koulutusnimellä, niin olisi hirveän hyvä, että teiltä osallistujilta sieltä nousisi ajatuksia, että mitkä on ne tällä hetkellä esihenkilöinä johtamisessa puhuttavat asiat, jotta päästään niihin teille tärkeisiin aiheisiin kiinni. Eli tarkoitus ei ole, että vaikka ollaan webinaarissa, että pidän monologia täällä, vaan toivon tosiaan, että otatte aktiivisesti niitä puheenvuoroja ja hyödynnätte myös toistenne vertaisosaamista. Eli se on aina aika iso asia ja se on itselle selvinnyt tässä, kun etsivän nuorisotyön johtamista on tutkinut, niin esihenkilön paikka on usein myös aika yksinäinen siinä tämmöisen vaativan työmuodon edustajana, niin on tosi tärkeää, että on myös paikkoja pohtia niitä, että miten sitä työtä parhaalla tavalla voi tehdä. Niin pyritään siihen, että ne teille tärkeät aiheet tulee käsiteltyä. Mulla on paljon materiaalia, mutta me mennään niihin teitä puhuttaviin asioihin ensisijaisesti. Ajattelin, että otetaan tähän alkuun muutama tämmöinen ajatus siitä, että mikä ehkä etsivässä nuorisotyössä voi johtamisen näkökulmasta olla tämmöinen erityispiirre. Kaikkeen johtamiseen liittyy samoja asioita ja ne lomittuu toistensa kanssa, mutta kyllä etsivästä nuorisotyöstä on löydettävissä tiettyjä omanlaisiaan asioita ja niitä vähän palastellaan ja pohditaan yhdessä. Sitten yhtenä otsikkona otin tuon työhyvinvoinnin johtamisen. Se on kuitenkin ehkä jopa näissä oloissa korostuva, eli korona-aika on tuonut työelämään kaikille muutoksia ja etsivän nuorisotyöhön on selkeästi nähtävissä sellaisia asioita, joihin kannattaa kiinnittää huomioon, että ihmisten kyky tehdä sitä työtä säilyy näissä poikkeusoloissakin. Ja sitten vähän pohditaan, että miten johtaminen tuo niin kuin etsivän työhön tämmöistä laatua, että mitä näkemyksiä siihen voisi liittyä. Mutta ei yritetä ahnehtua kaikkea, vaan tosiaan pysähdytään teidän ajatuksiin. Ja siitä syystä toivoisinkin, että ihan ensin lähdetään tämmöisellä keskustelulla, nappaatte sieltä puheenvuoroa. Mä en tosiaan näe nyt puheenvuorojen jakamista tai pyyntöjä, Kirsi varmasti näkee, mutta mä kun jaan ruutua, niin en näe, niin ottakaa reippaasti sieltä puheenvuoroja aiheesta. Lähdetään tällaisella liikkeelle, eli mitä te itse tunnistatte esihenkilöinä tällaisia erityispiirteitä? Olette ehkä johtanut muitakin työmuotoja tai johdatte tälläkin hetkellä, tai vaikka ette olisi johtaneet, niin mitkä teillä nousee ajatuksissa sellaisina, joihin olette huomannut, että pitää erityisesti kiinnittää huomiota? Mä voin ehkä tässä kohtaa laittaa näin, niin mäkin vähän näen, onko täällä puheenvuoroja. Tuleeko ajatuksia tästä aiheesta? Eli mitä erityispiirteitä tunnistat? Onko vielä aamun tahmeat ajatukset, että on vaikea päästä tällaiseen vähän maailmoja syleilevään kysymykseen kiinni? Jos ei tule tässä kohtaa mitään ajatuksia, niin sitten mennään tällä mun tykittelyllä, mutta tosiaan on tosi ok ottaa sieltä puheenvuoroja ja vaikka ei olisi valmista ajatusta, niin vähän pohtia, että mitä tähän voisi liittyä. Mä mietin sitten,
että tunteeko kaikki toisensa, kun täällä on uusia nimiä mullekin, niin mä hyvä. ajattelin, että pitäisikö tehdä semmoinen niin kuin lämmittelykierros. Niin, Erittäin hyvä idea, koska mä en kanssa tiedä, miten. Sitten, niin, jos sieltä tulisi sit vastaan niin jotakin erityispiirteitä, tai heitätte siinä samalla, kun kerrotte, Kyllä. mistä ootte, kuka ootte, mistä ootte, niin mä luulen, että täällä on sellaisia tyyppejä nyt linjalla, joita kaikki ei tunne. Kyllä, vielä. tämä on hyvä ajatus, eli Ja mä käydään oon lyhyesti. itse Kohosen Kirsi, mä voin vilauttaa kameraakin pikkasen, eli työskentelen tässä Avissa nuorisotoimen ylitarkastajana ja tosiaan olen tästä etsivästä nuorisotyöstä meidän Avissa vastaavana ihmisinä. Ja sieltä vaan puheenvuoro. Mulla näkyy Laitisen Seija seuraavana. No sehän se täällä on, eli Laitisen Seija ja Pieksämäen kaupunkia. Ja meillä on kolme maailman parasta etsivää ja heidän kanssa sit työskentelee. Ja sitä aika ajoin tässä johtamisessa ehkä tuolla verkostossa on se haaste, että verkosto ei välttämättä kauhean tarkasti ymmärrä sitä etsivän roolia, vaan oletetaan, että sinne etsivälle voi tunkea ihan kaiken. Että niiden työnkuvassa on niin kuin etsiä ja sinkoa ja tehdä ihan kaikkea, mihin ei niin kuin omat voimavarat riitä. Et sitä on välillä tavallaan sitä verkostojohtamisen haastetta pohtinut, että kun ne mielikuvat sitten tehtävästä työstä ovat niin erit. Kyllä. Tämä on se ja tosi tärkeä, minkä nostit siinä, koska se nousee mun mielestä koko niin kuin Suomen laajuudelta samanlainen, että ehkä se perustuu siihen, että työnkuva ei ole täysin tuttu, mutta mä ajattelen, että etsivää nuorisotyötä on kuitenkin aktiivisesti tehty nyt jo aika laajassa mittakaavassa yli 10 vuotta, eli se ei pelkästään ehkä ole siihen tunnettavuuteen, vaan just siihen, että ajatellaan, että etsivän työn tehtävä on korjata se, mikä on korjaamatta jäänyt. Ja se ehkä tuo ton paineen ja johtajana joutuu jatkuvasti varmasti tuossa ristipaineessa niin kuin edustamaan. Et tekemään sitä työrauhaa työntekijöille ja toisaalta sitten yhtä aikaa pitää rakentaa hyvää verkostoa, koska ilman verkostoahan etsivä nuorisotyö ei tavallaan, on aika kädetön, jos ei ole paikkoja ja palveluita, joiden kanssa tehdä yhteistyötä. Tosi tärkeä näkökulma. Mitäs muilla? Ketäs täällä muita on? No okei, Himasen Tarja Juvalta ja mä oon Seijan kanssa eri mieltä, koska mulla on se maailman paras etsivä. Eli Juvalla on 1.11. alkaen vakinaistettu etsivä pitkän taistelun jälkeen ja nyt meillä on sitten hyvä työtiimi täällä kasassa. Mainiota. Tämä on myös lohdullista kuultavaa, että tämä on varmasti semmoinen, mikä kenttää edelleen puhututtaa, että saadaanko vakituisia paikkoja, mutta siinä on selvästi kyllä kehitetty valtavasti ja täällä tulikin chatissa onnittelut ihan aiheesta. Sarilla näyttää olevan nyt käsi pystyssä siellä. Joo, mä ajattelin, että Sarjaan ja koskee Mäntyharjusta, mä ajattelin, että on hyvä nyt jatkaakin tuohon Juhan jälkeen, kun vähän samanlainen fiilis täälläkin, että meillä kun vakituiset henkilöt on siinä, niin se on tietyn työrauhan tuottaa. Ja kun pitkään toimineet alueella osaavat, tuntevat, tietävät, että tavallaan ehkä semmoinen työn rajaaminen, niin he osaa sen itsekin tehdä, että esimiehenä koen, että kohtuu helpolla pääsen siinä kohdassa. Että enemmänkin se on ehkä sen, että just päättäjien suhteen joutuu olemaan tarkkana siitä, että mitä sinne ajatellaan, että mikä rooli siinä on etsivällä nuorisotyöllä, mutta niin kuin tälle ihan semmoisena työyhteisönä niin koen, että on erittäinkin toimiva, ihan vastaavalla lailla kuin tuonne Juvalla, niin meilläkin. Kyllä. Ja tuo tietysti juuri, että se kokemus säilyy myös vakituisten työsuhteiden kautta muun muassa niin hyvin siellä organisaatiossa, että silloin jos henkilökunnan vaihtuvuus on tosi kova, niin silloin esimerkiksi tavallaan se tiimi lähtee aina uudelleen rakentamaan sitä, että miten me asetetaan itsemme tähän osaksi palvelujärjestelmää ja rajataan työtä, niin toi on hyvä tilanne kyllä. No Tuovisen Virpi Puumalasta voisi jatkaa. Meillä on ollut etsivä vakituisena pitkään, mutta kuinka ollakaan. Meillä on tänä vuonna menossa 3. etsivän sijainen. Eli ei se vakinaistaminen sitä onnea tuo eikä autuutta, jos näin jää perhevapaille vähän väliä niin kuin toistensa jälkeen suoraan sanottuna. Että tällaisena ja meillä tänä vuonna on osa-aikainen etsivä ja ensi vuoden alusta tulee olemaan yhdistetty sitten etsivä nuoriso-ohjaaja.
että sellainen muutos on tulossa, mutta tosiaan niin aikamoista haipokkaita tämä on, että aina vaihtuu. Niin, ja sitten se, että etsivä vaihtuu aikana, jolloin tehdään etätyötä, niin enpä sano enempää, kaikki tietää mitä se on. Mutta haastavaa on tosiaan, niin kuin sanoit, tuo vaihtuvuus on iso asia, syntyy se sitten mistä tahansa. Ja just jos ajatellaan työmuotoa, joka tavallaan edellyttää sitä pitkäjänteistä asiakassuhdetta, että se lähtee rakentumaan ja juuri niin kuin sanoit, että etätyössä vielä, niin se on sekä johtamisen, niin kuin henkilön mukaan saamisen ja yhteyden luomisen kannalta haastava ja sitten toisaalta se suhteessa nuoriin, niin on vaativa tilanne. Mitäs muilla vielä? No mä voisin olla täällä on Sami Paavela Pertunmaalta, eli mitäs tää sanois, mä itse asiassa aloittanut perjantaina tässä työssä, eli mulla ei ole silleen ihan hirveästi erityispiirteistä mitään sanomista, en ole niin etsivää nuorisotyötä johtanut aiemmin, olen kyllä johtanut vaikka mitä muuta, mutta en ole tätä näin, mutta mulla on tämä etsivä nuorisotyön käsikirja tässä työn alla, että mä olen sitä katsonut ja rupesin että mä en ole itse asiassa ihan varma, että onko meidän työntekijä vakituinen vai ei, mutta ehkä sekin selviää mulle jossain vaiheessa. Mutta täällä on myös tapahtunut itse asiassa silleen, että mä oon nyt niinku vapaa-aikasihteerin virassa määräaikaisena ja sitten meidän etsivä on myös määräaikainen, joka on aloittanut kuukausi mua ennen. Ja meidän tiimin kolmas liikunnanohjaaja on myös aloittanut pari kuukautta sitten. Meillä on niin periaatteessa mennyt ilmeisesti opinto- ja perhevapaiden puolesta tällä koko systeemi uusiksi, mutta toisaalta sitten taas tämä tuntuu olevan sillä, että tämä on aika pieni tämä kunta, niin tämä on sille aika handlattavissa oleva kokonaisuus, että olen siis itse tullut tähän liikunnan parista pääsääntöisesti, että olen ollut johtamassa urheiluseura, missä on enemmän harrastajia, kun täällä on asukkaita, ja tämä tuntuu kaikki jotenkin silleen aika helpolta. Pieneltä ja haltuun otettavalta. Ei tule 100 sähköpostia päivässä, mulla on ehkä tällä hetkellä joku 9 sähköpostia mun laatikossa kokonaisuudessaan, niin tämä on ihan mahtavaa tässä aikaa tehdä kaikkea, mutta tämä tuli hyvään ajankohtaa tämä päivä, niin mielenkiinnolla kuuntelen, että mitä kaikkea oppii. Mutta Kyllä. Tervetuloa todellakin porukkaan. Varmasti on mukava saada uusia kasvoja sinne ja tosiaan kun on johtamisen tausta hallussa, niin johtaminen on johtamista ja työmuodot vaihtuu, mutta tämä varmasti toivottavasti avaa tänään semmoisia näkökulmia, joihin kannattaa se oma katse kiinnittää siinä esihenkilön työssä. Silleen ainakin mitä nyt jutellut tässä, niin ehkä se oma ajatus kaikessa muussakin olisi se, että vähän yrittää löytää niitä keinoja, millä pystyy auttaa sitä työntekijää tekemään sitä omaa työtä ja poistaa niitä esteitä, eikä olla siellä tiellä oikeastaan, että siitä lähdetään liikkeelle. Kyllä, sitä varmasti työntekijät toivoo ja tarvitsee siinä, koska silloin kun edustaa ihmisryhmää, joka on tavallaan marginaalissa jollain tavalla meidän yhteiskunnassa, niin silloin siinä on sellainen ilmiö, että usein sitä ei välttämättä haluttaisi ajatella, että hyvinvointiyhteiskunnassa näin käy ja se haluttaisi ehkä joskus siivota pois näkymättömiin ja silloin myös työntekijöihin, jotka tässä maailmassa työskentelee, niin kohdistuu välillä aika ajoin vähän erikoisia asenteita ja silloin esihenkilön rooli korostuu siinä just sen työmuodon tukijana ja edustajana ja se tuli kyllä silloin, kun opinnäytetyötä tein sitä tutkimusta ympäri Suomea kiersin, niin esihenkilön sitä kuvattiin jossain tämmöisenä tehtävänä pitää ääntä kabineteissa, että siinä joutuu esihenkilötkin tietyllä lailla semmoiseen vähän niin kuin oikeustaistelijan rooliin joissain tilanteissa, koska nuorten tilanteet edellyttää sitä, että pidetään ääntä niistä, mitä se työmuoto kohtaa, niin on ihan hyvä. Ja sen takia toivon, että teidän esihenkilöiden myös tämmöinen vertaistuki toisillenne mahdollistuisi teidän alueella, koska sitä kautta pystyy pohtimaan ja ehkä kampittamaan sellaisia haasteita, mitkä toiset on jo kohdanneet. Sitten oliko muita vielä? Markus varmaan. No Markushan on täällä. Tervehys Heinäveden vapaa-aikaohjaaja etsivän esihenkilönä toimin. Ja puhelinkin soi just samaan aikaan tietenkin. Mutta ei mulla mitään. Kiva on taas pitkästä aikaa edes kuulla ihmisiä. Niin vähän on päässyt liikkumaan tässä viimeisien kuukausien aikana, että on ihan kiva kuunnella uusia ja vanhoja tyyppejä. Kyllä, se on kohtaaminen aina paikallaan täällä. Jep.
Oliko sitten kaikki? Tarjoja on 2, eli onko niin, että toinen Tarja ei ole vielä ollut äänessä vai meninkö sekaisin? Terve täältä Sulkavalta, Tarja. Joo. Mä en tiedä, pitäisikö Tarjan olla toisessa ryhmässä Zoomissa. Saatte etsivänkin työn. Ahaa, onko Mä näin? mietin. On. Laitapas Okei. saadaanko me tuohon se linkki vielä uudestaan. Niin ne on Zoomissa nyt etsivät, tässä on esimiehet tässä ryhmässä. Aivan. Tuossa ylempänä on tuon Uustalon Katjan tuossa keskustelussa, niin toi linkki, Zoomin linkki, niin sä pääset siitä mukaan sinne. Okei. Teidän. Mutta kiva, kun olit täällä. Okei. Ei mä häädä Hyviä mitenkään. keskusteluja siellä toisella puolella sitten. Hyvä. Joo. Moi moi. Eli Moi. oliko niin, että kaikki ovat saaneet sanoa sanottavansa? Katsoinko oikein? Jos näin on, niin sitten lähdetään. Mä kysyä yhden kysymyksen tähän näin. Ilman muuta. Olette sitten kaikki muissa kunnissa vähän etätöissä, kun minulle tuli vähän yllätyksenä, että täällä Pirkanmaalla kaikki on täällä paikalla ja täällä ollaan ihan kun ei ole koronaa, niin mietit, onko tämä ihan normaali vai onko se vaan täällä? No, minä täältä Puumalasta huutelen, että periaatteessa ollaan etätöissä, käytännössä voi olla myös toimistolla, koska meillä on aika pieni organisaatio ja jos mä oon toimistolla, niin itsekseni mä siellä on, että mä sillä ketään näe, että nyt mä oon kotona, että vähän sillä välillä. Yes. Hyvä kuulla, että muutkin kuitenkin pääsevät tai joutuu, mitä se ottaa. No ainakin siis, jos tulostaa jotain, niin on pakko mennä toimistolle, tulostimiähän ei ole. Joo, itse sitä lähinnä ajattelen tässä, kun mä tuun pikkasen, mulla on 2 tunnin työmatka, niin sitä miettiä, että olisi kiva pari päivää olla ehkä etänäkin, mutta katsellaan mitä tapahtuu. Aivan. Joo, tässä varmasti on monenlaisia käytäntöjä. Turun kaupungilla on hyvinkin tiukka se, että me ollaan oltu maaliskuusta lähtien suurin osa koko ajan etätöissä. Tietysti siis, jos on tarve, niin on käyty, mutta pääasiassa on tässä keittiön pöydän ääressä ja arki vierähtänyt. Mutta tosiaan kyllä varmaan johtamisessa niin sitä meilläkin on pohdittu johtamisen kannalta, että toisaalta se henkilökohtainen kontakti, että kyllähän Teamskin siihen mahdollisuuden tarjoaa, mutta että kyllä moni pitää sitä aika tärkeänä, että ajoittain pääsee ihan kasvokkainkin keskustelemaan. Että tasapainoilua tämä varmaan tämä korona tuottaa tähän asiaan. Hyvä, mutta mennäänpä vähän. Tässä on pari tällaista nostoa, ei niinkään se, että mennään hienoilla termeillä, mutta tietysti johtamisteorioita maailma on pullollaan, mutta silloin kun tein opinnäytetyötä siellä ja mä kiersin tosiaan verkostojen keskusteluja kuuntelemassa, sitten meillä oli tämmöinen verkkopaneeli, missä me yhdessä pohdittiin anonyymisti erilaiset asiantuntijat sitä, että minkälaisia toivottavia kehityksen suuntia etsivän nuorisotyön tekemisellä, rakenteella ja johtamisella olisi, niin siitä selvästi nousi semmoinen yksi tarve, johon kannattaa ehkä arjessa taka-alalla aina pitää huomio siellä. Eli etsivä nuorisotyö helposti uppoaa sinne semmoisiin loputtomien haasteiden maailmaan, jossa nuoren tilanteet ja palvelujärjestelmän toimimattomuus näyttelee aika isoa roolia. Ja jotta ei kävisi niin, että se työyhteisö ihan kokonaan hukkuu niitä pohtimaan, vaan pystyy näkemään myös mahdollisuuksia, niin se on ehkä johtajalla semmoinen työotteellinen, eli pohditaan välillä aika ajoin vähän laajemmin sitä, että mihin suuntaan nuorten maailma ja yhteiskunta on ehkä menossa, ja yritetään sieltä tunnistaa, mihin meidän kannattaisi niitä panoksia laittaa. Eli kun ajatellaan, että etsivä nuorisotyö kohdentuu 15-29-vuotiaisiin tai 28-vuotiaisiin nuoriin ja nuoriin aikuisiin noin pääsääntöisesti, ja varmasti on kuntakohtaisia painotuseroja vielä vähän siinä, niin se on aika laaja tapa kohdentaa työtä, eli on ihan hyvä joskus pohtia sitä, että ketä ennen kaikkea meidän tulisi tavoittaa ja millä keinoin se olisi mahdollista. Koska etsivään työhön sisältyy tarve löytää ne, joita ei ole vielä löydetty ja jotka ei ole palveluja saaneet tarvitsemallaan tavalla, niin silloin ehkä se sen työyhteisön ajatteluttaminen siihen suuntaan, että mitä meidän pitäisi voida tehdä, mikä on meidän visio ja mihin me pyritään. Ei tarvitse käyttää sanaa visio, voi miettiä tavoitteita ja työn suuntaa, mutta se ajatuksellisesti näin. Ja siihen samaan liittyy tämmöinen innovaatioiden johtamisteoriasta, eli se, että kun
ne asiakkaiden tilanteet on haastavia, toisaalta on haastavaa löytää niitä, joita vielä ei ole löydetty, niin silloin olisi hyvä lähteä välillä pohtimaan ihan ideoinnin kannalta, että minkälaisia kokeiluja voisi tehdä omassa kunnassa, omassa toiminnassa. Minkälaisia ratkaisuja voi olla esimerkiksi palveluverkostossa toimimiseen, että sinne saadaankin uudenlaisia nuoria tukevia palveluita, voidaan olla myötävaikuttamassa osaltaan etsivässä nuorisotyössä siihen. Niin silloin tavallaan se tekee tilaa myös sinne niin kuin työyhteisön ajatteluun. Se tekee sen, että haasteiden sijaan nähdään myös niitä mahdollisuuksia. Eli tämmöinen johtamisen työotteellisena ajatuksena, nouseeko tästä jotakin ajatuksia? Onko tätä yksinkertaista toteuttaa arjessa vai onko tämä ihan työotteena jo siellä vai onko tälle jotain esteitä tavallaan? Ei tule tästä sen enempää ajatuksia. No, sori, kun on koko ääressä, mutta anna mennä. Tähän niin joutunut lähtemään vähän, niin mitään pohjatietoa, niin tietysti niin aika paljon tässä niin tulee keskusteltua sitten sen etsivän kanssa, että niin vähän niin sitä kautta yritetään löytää, että jos nyt olisi vielä jotain, mikä voisi niin tehostaa ja miten me voitaisiin paremmin tavoittaa ja miten kaikki olisi niin silleen, niin helpompaa nuorille ja myös tietysti meille, että koko ajan vähän niin yrittää pohtia sitä sen kautta, mutta niin tosiaan niin keskusteluna sen etsivän kanssa, että niin mä oletan, että hän niin tietää paremmin, että mikä, niin kuin, ja hänellä on enemmän käsitystä, että mikä niin niiden nuorten kanssa toimii ja niin poispäin, mutta kuitenkin niin pyritään kyllä viemään asioita eteenpäin, koska on kuitenkin ihan kivaa. Kyllä. Mä näen juuri noin, kun sanoit, että itse asiassa etsivässä nuorisotyössä on hyvin tyypillistä, että se kova asiantuntijuuden ydin on siellä kenttätyöntekijöillä ja se saa siellä ollakin. Et ehkä tämä niin kuin johtamisen työotteellisena on juuri niin kuin sanoit, että tämä on varmaan enemmän sellaista tapaa, vähän valmentavaa johtamista, myös kykyä esittää niitä kysymyksiä. Et ei niinkään, että johtajalla pitäisi olla vastaus siihen, että mihin meidän tulee suunnata, vaan just se, että käydään sitä keskustelua siitä työn suunnasta. Siinä 3 vuotta sitten julkaistussa opinnäytetyössä silloin tilanne oli vielä osittain aika hälyttävä, eli kun kysyttiin toivottavaa työnjakoa esihenkilöiden ja työntekijöiden välillä, niin osa työntekijöistä ja jopa muistaakseni joku esihenkilö ajatteli näin, että työntekijä on se, joka määrittää työn tavoitteet ja suunnan ja vision, ja saattoi olla sellainen paikka, missä oli yksi ainut työntekijä. Niin jos ajatellaan sitä työmuodon jatkuvuuden kannalta, niin se on tietysti aika niin kuin heikkous sille kehittämiselle, että ensinnäkin jos käy tämä ilmiö, että vaihtuu paljon työntekijää, niin silloinhan vaihtuu myös etsivän työn suunta joka kerta. Eli kyllähän se jollain tavalla pitäisi se ajatus ja tavoitteet rakentaa osaksi sitä organisaation toimintaa, että vaikka se asiantuntemus on usein siellä, niin just se, että otetaan myös sellainen näiden keskustelujen kautta, sen valmentavan työotteen kautta, niin tuodaan se yhteiseen ymmärrykseen ja niin, että se myös säilyy siinä vaiheessa, jos henkilövaihdoksia tulee. Sen takia haluan näin nostaa tähän, että käytetään aina hetki ajatteluun yhdessä ja varmasti näin tehdäänkin, mutta siellä tuli tällaisia esimerkkejä, joissa nämä ei toteutuneet. Ja sitten meillä on tosi itseohjautuvia työntekijöitä, mikä on monella tavalla vahvuus, mutta sitten jos se itseohjautuvuus kallistuu tavallaan yli itseohjautuvuuteen, niin sitten käy myös se, että organisaatiossa ei ole niin kuin yhteinen käsitys siitä, että mitä sillä työllä tavoitetaan tai tavoitellaan, niin tässä kannattaa olla hereillä. Hyvä. Sitten tästä vielä muutama tällainen, mitä itse nostan erityispiirteinä ehkä helpostikin esiin sieltä. Eli etsivä nuorisotyö tarvitsee jonkunlaisen työyhteisön, tässä sitä nimitetään tiimityöskentelyksi, mutta toki täytyy muistaa, että kun on erikokoisia kuntia, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että siellä on useita etsiviä siinä kunnassa tai muuta, mutta se ajatus siitä, että kun etsivä nuorisotyöntekijä on mukana työyhteisössä, niin hänellä on myös luonnollinen työyhteisö itsellä, koska työssä on tavallaan tämmöinen marginalisoiva elementti, eli asiakkaat on usein vaikeissa tilanteissa, niin ilman tämmöistä työyhteisön tukea työntekijä helposti jotenkin päätyy hyvin syvälle sinne asiakkaiden maailmaan ja yhteys muuhun, esimerkiksi nuorisotyöhön tai muuhun organisaatioon saattaa katketa, niin tähän kannattaa pohtia, että miten se rakentuu esimerkiksi semmoisessa kunnassa, missä työntekijöitä tässä tehtävässä on vain yksi. Että onko se
jotenkin se arjen rakenteet yhdessä työpajatoiminnan kanssa tai avoimen nuorisotalotoiminnan kanssa, miten luodaan sellaista, että siellä säilyy vertaistuki siinä määrin ainakin, kun ajatellaan, että on paljon ihmissuhdetyötä tekeviä, vaikkei tekisi etsivää nuorisotyötä. Ja sitten tiedän, että on hyviä malleja siitä, että tehdään rinnakkain niin kuin naapurikunnan etsivän kanssa esimerkiksi ihan säännöllisiä asiakaspurkutilanteita tai muita, että säilyy se yhteys muuhun maailmaan, ettei ihan kapeudu sinne omaan tekemiseen se pelkästään. Tätä kannattaa miettiä. Onko tästä ajatuksia? Millä tavalla esimerkiksi on löydetty hyviä ratkaisuja tai muuta, jos ei ole suoraan niin kuin sellaista isompaa etsivän työn tekijöiden porukkaa, joka jo itsessään luo tämmöistä tiimiä taustalla. Mä en tiedä, tietääkö tässä porukassa kuinka moni, mutta siis ainakin Etelä-Savossa nyt on tehty siis Inka aluekoordinaattorina on vetänyt myös tämmöistä yksin työskentelevien etsivien ryhmää, eli se vertaistuki löytyy siitä naapurikunnasta ja siitä yhdestä tekemisestä ja samantyyppisestä työstä, mitä toinen siinä naapurikunnassa tekee, että Etelä-Savossa on tämmöinen ratkaisu. Samoin Pohjois-Savossa on etsivien aamukahvit, jossa nimenomaan yksin työskentelevät on sitten niin kuin tässä verkostossa. Se on yksi mun mielestä semmoinen oleellinen. Tämä on äärimmäisen hyvä ja tähän on varmasti herätty niin kuin viime vuosina entistä enemmän. Että silloin kun lähdettiin rahoituksen alkuvuosina, niin oli tosi tyypillistä, että tehtiin hyvin yksinä ja olen huomannut, että kehityksen suunta on tähän, että tunnistetaan, että vertaistuki on tarpeen ja siihen tosiaan löydetään niin kuin luovia tapoja ratkaista. Että ei tavallaan jäädä siihen ajatukseen, että meillä ei ole muita etsiviä ja sitten se on siinä, vaan juuri näin kuin kuvasit, että tehdään ihan niin kuin rakenteellisia verkostoja, jotka tukee tätä. Ja siihen liittyy juuri tämä seuraavakin, eli etsivä nuorisotyön olisi tärkeää muistaa olevansa osa nuorisotyötä, koska se on se viitekehys, mihin kuulutaan, ja myös kuuluu näihin verkostoihin, mistä tästä oli puhe, että ettei kävisi se, että ajatellaan tavallaan vain sen oman työn näkökulmasta kaikkia asioita, vaan että säilyy se laajempi otanta. Meillä esimerkiksi Turussa, kun siellä tehdään kumppanit ja kaupunki tekee hyvin tiiviisti yhteistyötä, niin muistan, että jostain kumppaniorganisaatiosta, jossa puhuttiin niin kuin tällaisia, että tehtiin paljon päihteitä käyttävien nuorten kanssa töitä, jolloin sitten meni selkeästi se työntekijöiden fokus sinne hyvinkin niin kuin vaativiin tilanteisiin, niin siellä kuvattiin tätä, että he menee välillä katsomaan Stockmannin hulluille päiville, että mitä siellä tapahtuu. Eli se ajatus oli juuri siitä, että nähdään sellaista myös muunlaista todellisuutta kuin tavallaan se oma arki välittää. Niin tässä mitkä ne keinot on, tämä on nyt tietysti tämmöinen karrikoitu esimerkki siitä, mutta jos ajatellaan, että etsivä nuorisotyö esimerkiksi pystyy tekemään ammatillisia keskusteluja muun tyyppistä nuorisotyötä tekevien kanssa, niin silloin ehkä tulee vähän se laajempi ymmärrys siitä, että minkälainen se nuorten tilanne on ja mitä voidaan myös yhdessä tehdä tukeakseen nuorta. Ja just se, että etsivässä nuorisotyössä itse ajattelen, että kun työn nimi on tämä nuorisotyö, niin on hyvä sitä ehkä jollain tavalla nostaa sieltä, koska siihen kuuluu myös sellainen niin kuin suunta tietyllä lailla, että helposti aletaan keikahtaa niin kuin sinne vain korjaavan työn puolelle ja vain jopa tämmöisiin vähän terapiatyyppisiin suhteisiin ajaudutaan, niin on tosi tärkeää siitä, joku täällä kuvasikin, että työntekijät osaa jo rajata sitä omaa työtään, niin tämmöisen tukeminen on tosi tärkeää johtajana, että säilytään sillä kentällä, missä on meidän vahvuus ja missä me voimme vaikuttaa ja ei yritetä niin kuin paikata niitä palveluita, joissa usein valitettavasti on aukkoja, niin sillä, että pyritään itse olemaan esimerkiksi terapeutteja, koska se on aika lyhyt tie sitten tehdä sitä niin. Tuleeko tästä ajatuksia ilmiöstä? No Markus nyt voisi jotain sanoa tuohon, että se työn rajaaminen, niin se ainakin tuntuisi meille nostavan hirveästi päätänsä aina, että jossain vaiheessa puhut siitä, että hirveästi eri instanssit, tai et sinä puhunut, se taisi olla itse asiassa toi meidän Pieksämäen vahvistus puhuu siitä Seija, että pitää niin kuin suutareiden pysyä lestissään, ettei saattaa sosiaalitoimelta ruveta tulla sellaisia tapauksia, mitä työnnetään etsivälle ja ne ei välttämättä todellakaan ole
sen etsivän ohjauksen tarpeessa, vaan jo ihan paljon rankemman toiminnan ja avun tarpeessa kuin etsivän tarpeessa. Että se roolitukset on hirmu tärkeitä. Kyllä. Ja juuri näin, että suhteessa verkostoon ja toisaalta se ymmärrys siellä työyhteisössä myös, että itsekin etsivää työtä pitkään tehneenä, niin tunnistan sellaisen, että esimerkiksi jos vaikka on tilanne, että nuori ei pääse psykiatriseen palveluun tai terapiapalveluihin tai päihdepalveluihin, niin helposti siihen ohjaussuhteeseen alkaa tulla semmoisia tosiaan piirteitä, että pyritään paikkaamaan ja korvaamaan sitä omalla toiminnalla ja se tosiaan sitten on työhyvinvoinnin ja ehkä myös työn laadun kannalta tietynlainen kysymysmerkki, että miten pitkälle sitä on hyvä viedä. Ja sitten just jos samaan aikaan tulee tuo kuvaamasi verkoston paine sille, että ratkaiskaa tässä tällaiset ja ottakaa koppia, niin siinä voi käydä huonosti sekä työntekijän että sitten jopa nuoren kannalta. Eli pitää pystyä just esihenkilönä niin kuin tukemaan. Hienosti toit se esiin. Eikä vastaa välttämättä ihan sitä palkkatasoa sitten, jos pitää olla kuraattori, psykologi, sosiaaliohjaaja, psykiatri ja lääkäri. Kyllä. Itselleni on eräs psykiatri, joka varmaan silloin tienasi aika monta tonnia enemmän kuin minä, niin sanonut, että tämä nuori ei pysty meidän palveluihin nyt selvästi sitoutumaan, mutta jatkakaa kun teillä on tuo hyvä suhde. Kyseessä oli hyvin vakavasti niin kuin mielenterveyshäiriöitä kärsivä nuori aikuinen ja silloin jäin juuri itse miettimään, että mitenhän tämä nyt meni, että pitäisiköhän tätä palvelua kehittää niin, että nuori pystyy pääsemään sisään ja sitoutumaan. Että kyllähän se usein palveluissa on se, että jos kohtaaminen ei ole sellaista, että nuori kokee tulleensa kohdatuksi, niin hän äänestää valitettavasti jaloillaan ja kääntyy. Kyllä. Ja silloin etsivän nuorisotyöntekijän se semmoinen lämmin luottamuksellinen aikaa antava kohtaaminen näyttäytyy nuorenkin silmissä siltä, että täällähän minä saan sitä, mitä tarvitsen. Siinä on monta sävyä tähän. Siellä oli Seijalla käsi pystyssä. Mainiota. Oletko vielä Seija? Olen minä vielä elossa. Minulla on mokkaa, niin minä pysyn silloin aina elossa. Hyvä. Joo, niin tuossa tulikin paljon niitä just mitä ajattelin, että niin kun tavallaan myös sitten siinä on se ongelma, että on työn rajaamisen kanssa, että niin kuin esimerkiksi kesäaikaan meillä ilmeni se, että kun tietyllä tavalla palvelut on vetty ihan minimiin, niin kun se etsivä ei saa sitä asiakastaan niihin palveluihin, vaikka tiedostaa sen, että tämä on sen verran sellainen tapaus, jotta tähän ei niin kuin oma ammattitaito riitä, että tarvitsee sitä psykiatrista esimerkiksi tukea niin paljon, niin sitä ei vaan saa. Niin tavallaan se myös aiheuttaa sen paineen, että jos sä oot ainut kuka se niin pitää sitä päätä sen verran pinnalla, että se ei ihan uppoo, kunnes ne palvelut palautuvat, niin kyllä siinä vähän niin kuin on haasteessa, että hei mä vedän tässä nyt tämän roolirajat, tämä ei kuulu mulle, että uppoo rauhassa. Mm-hmm. Että nämä on niin kuin tosi vaikeita välillä ja tosi haasteellisia niin sille työntekijälle kuin esimiehellekin pohtia, että meillä ei tässä tilanteessa vaan jumankekka ole sitä palvelua saatavilla ja nyt vaan jonkun pitää se nenä pinnan päällä, kun päästään syksyyn ja palvelut palautuu lomien jälkeen. Että nämä loma-ajan palvelut on minusta ihan oma kuvionsa myös tässä roolittamisessa. Pitää täysin paikkaansa ja toi on juuri näin, että totuus on se, että eihän nuorta voi sinne hylätä olemaan ja selviämään yksin. Että se mitä itse ajattelen, että tällaisessa tilanteessa niin on tosi tärkeää, että työyhteisössä työntekijät ja esihenkilö käy näitä keskusteluja, on mahdollisuus työohjaukseen tai sitten tämmöiseen ihan vertaisasiakaspurkuun. Eli se kuitenkin, että työntekijän ymmärrys säilyy siitä, että vaikka tällä nuorella on kaikki nämä ongelmat, niin meidän rooli on se, että me pyritään häntä niin kuin näiden keskustelujen kautta kannattelemaan ja pidetään myös nuoren ajatus siinä, että kun nämä palvelut aukeaa, niin hän olisi myös valmis niitä käyttämään, jotta tavallaan se adoptointi, sen työntekijän adoptointi ei tule niin kuin liialliseksi. Että nämä on sellaisia ehkä mielensisäisiäkin rakenteita sille, että kuinka syvälle menen, mutta että jos ajatellaan sitä suhdetta nuoreen, niin nuorellehan ei koskaan sanota, että no kuule, tämä asia ei nyt ollenkaan kuulu minulle, eli enemmän ohjauksellisesti tietenkin niin, että nuori tuo ne asiat, mitkä hänelle on tärkeitä ja sitten yritetään sanottaa sitä, että kuulen, että tässä on tosi iso juttu sulle ja tätä pitää seuraavaksi yrittää hoitaa yhdessä näiden työntekijöiden ja asiantuntijoiden kanssa. Että tavallaan nuorellekin aukeaa se, että
se yksi ainut ihminen ei ole ratkaisu kaikkeen, mutta missään nimessä eihän tämmöistä ihmistä, joka vaikeassa tilanteessa on, niin ei tosiaan voi hylätä sinne olemaan itsekseen vaikka 3 kuukautta, mikä nämä palvelujen sulut välillä aiheuttaa aika hurjia tilanteita. Joo, tähän vielä haluaisin sen verran kommentoida, että mun mielestä se etsivän esimiehen rooli on myös sitten, että se tavallaan nostaa näitä palveluja ja epäkohtia siellä verkostossa sitten esille, että niin kuin itsekin tein sitten, että vein verkostoon sen, että meillä on kesäaikaan tällaisia ongelmia tässä verkostotyössä ja palvelukentässä ja sitten sen pohjalta lähdettiin myös kehittämään, miettimään ja ollaan saatu nyt vähän sitten nannan päälle. Kyllä, eli myös se muiden palveluiden vastuuttaminen, se ei ole mikään helppo rooli, se on vähän semmoinen viestinvie ja ammutaan rooli välillä, mutta se on tosi tärkeä, jotta tavallaan saadaan ensinnäkin tätä painetta sieltä etsiviltä vähän vähemmäksi, mutta toisaalta sitten se, että nuoret oikeasti saa niitä palveluja, joita he tarvitsevat. Tästä on esimerkiksi tästä vaikuttamistyöstä hyviä esimerkkejä. Tiedän, että yhdessä kunnassa havahduttiin siihen, että jos nuori on sairas lomalla, niin hän ei pääse oikein mihinkään järjelliseen niin kuin toimintaan mukaan, että hänen status ei sovi mihinkään heidän kunnassa. Ja silloin sitten, kun etsivä työ esihenkilön tuella otti tämän vahvasti esiin, niin sinne rakennettiin ihan tähän selkeäseen havaittuun tarpeeseen niin omanlaisensa päivätoiminta, jossa sitten nuorilla oli mahdollisuus vertaisuuden kautta vahvistua, koska sehän ei, jos ihminen on mielenterveyssyistä tai muistakin syistä sairaslomalla, niin yleensä se yksin kotiin jääminen ei hirveästi sitä tilannetta paranna, niin sen takia tämmöisten kautta päästään myös ihan tosi hyvin konkreettisiin ratkaisuihin, kun sitä aktiivisesti jaksetaan tehdä sitä vaikuttamistyötä. Mutta myötätuntoni on kovasti teidän johtajien puolella tässä asiassa, koska siinä tosiaan epäkohtien esiinnostajat usein koetaan vähän häiriköin joissain verkostoissa, ellei sitten verkostossa ole niin kuin auki puhuttu selkeä ymmärrys siitä, että etsivän nuorisotyön ihan lakisääteinen tehtävä on nostaa palvelupuutteita esiin, että se on tietysti se tuki tälle tekemiselle. Hyvä, erinomaisia kommentteja. Sitten me mennään tuohon työhyvinvoinnin johtamiseen kohta vähän syvemmin, mutta ehkä siinä on pointtina se, että on hyvä tunnistaa ne haasteet ja luoda semmoiset rakenteet sinne arkeen, jotka työntekijöitä näissä haasteissa tukee. Ja ehkä esihenkilön tärkeimpänä näistä, että nämä usein kun näistä yhdessä keskustellaan työntekijöiden kanssa, niin ne haasteet hyvin tunnistetaan. Voidaan myös tunnistaa, että minkälaisiin rakentein tätä voitaisiin hallita, mutta sitten etsivään nuorisotyöhön kuuluu se luonne, koska ollaan matalan kynnyksen tai jopa kynnyksetön palvelu, jossa jollain tavalla asiakkaan etu on tietenkin se aina ensimmäinen pohdinta, niin näihin rakenteisiin sitoudutaan harmillisen heikosti mun kokemuksen mukaan. Eli jos sovitaan, että meillä on asiakaspurku, josta nähdään, että silloin merkitystä sekä työntekijöiden työhyvinvoinnille että toisaalta sille, että nuori saa useammat aivot oman tilanteensa ratkaisemiseksi, pystytään tekemään ehkä niin kuin vaikuttavampaa, laadukkaampaa etsivää nuorisotyötä, niin työntekijöiden on vaikea mun kokemuksen mukaan pitää näistä kiinni, koska sitten jos sieltä tuleekin se tilanne, että maanantaisin kello 12, kun meillä loistaa, niin sitten on joku Kela-aika tai joku muu siinä, niin sitten osa työntekijöistä ei tietenkään olekaan paikalla. Ja sitten jos näihin ei pystytä tekemään semmoista työrauhaa, että näitä tehdään säännöllisesti, niin näiden vaikutus heikkenee valitettavan paljon. Eli tässä pitäisi miettiä ei niin, että lyö koko kalenteri täyteen ja sen jälkeen ei voida olla enää matalan kynnyksen palvelu, mutta yhdessä työyhteisön kanssa mietitään, mitkä on meille ne tärkeät, mistä nuori hyötyy, mistä meidän työntekijät hyötyy työhyvinvoinnin kannalta, ja kun ne on sovittu, niin niihin sitoudutaan ja sen jälkeen niistä yhdessä niin kuin otetaan se hyöty irti. Ja tämän tiedän itse, olen siis itse ollut työntekijänä tilanteessa, että me on sovittu monta kertaa ja sitten taas jollekin tuli jotain ja muuta, että tämä on hyvin semmoinen sisäänrakennettu ilmiö siinä työssä, ja tämä näkyy kyllä, kun näissä keskusteluja käydään, niin hyvin monessa työyhteisössä. Eli tähän kannattaa kiinnittää huomiota, kun lähdetään miettimään noita rakenteita vähän tarkemmin. Onko teillä hyviä kokemuksia tai huonoja kokemuksia tämmöisestä rakenteiden ylläpitämisestä työyhteisöissänne? Tämä linkittyy myös osittain siihen itseohjautuvuuteen hyvin isossa roolissa etsivässä työssä, että meillä aika vähän ehkä johdetaankaan näitä, koska
työntekijät usein niitä itse tavalla tai toisella hallinnoi, ja se on ihan ok, mutta jos ajattelee niin kuin työhyvinvoinnin johtamisen näkökulmasta, niin on hyvä ainakin herättää tätä keskustelua siellä omassa työporukassa, mikä meitä tukee silloin, kun me siellä haasteita ratkaistaan. No sitten tähän liittyy vähän myös tämä esihenkilö, eli siinä kun meillä oli tämä verkkopaneeli ja tämän jälkeenkin monesti noussut esiin, eli esihenkilön on hirveän hyvä miettiä sitä, että milloin hän on riittävän lähellä, mutta tarpeeksi etäällä. Eli siinä on semmoinen juttu, että koska etsivässä nuorisotyössä tunnekuormaa kertyy aika paljon sieltä asiakkaiden maailmasta, jos esihenkilö on ihan yhtä lähellä koko ajan asiakastyötä ja sitä työyhteisöä, niin saattaa olla vaikea tunnistaa sellaisia ilmiöitä, jotka nousee siitä tunnekuormasta sinne työyhteisöön, ja toisaalta voi olla vaikea katsoa vähän niin kuin ilmiötasolla sitä työtä, helposti imeytyy niihin yksittäisten nuorten tarinoihin mukaan, niin on tärkeää tuntea, on tärkeää ymmärtää, voi mennä mukaan asiakaspurkuun ja kuulla se nuorten tilanteen, mutta toisaalta säilyy semmoisena peilinä sille porukalle, jossa tietynlaiset ilmiöt niin kuin elää, että he sais myös sen tuen. Ja sitten taas toisaalta, jos on ihan hirvittävän kaukana etsivästä nuorisotyöstä lähiesihenkilöä, niin kuin monessa kunnassa itse asiassa on, että on tosi laajat johdettavat kokonaisuudet, ja silloin on niin kuin helppo ymmärtää, että esihenkilö ei siihen arkeen kauheasti pääse mukaan, niin silloinkin ehkä miettiä, että missä syntyy se keskustelu ja dialogi sen työyhteisön kanssa, koska se tuli kyllä hyvin vahvasti tässä vuosien myötä tullut esiin, että jos se puuttuu esihenkilö- ja työntekijöiden välillä, niin silloin se työmuoto seilaa monesti aika niin kuin laadun ja työhyvinvoinnin kannalta erikoisiin suuntiin. Eli tätä ajatusta, mutta ymmärrän täysin itsekin, kun hallinnon puolella tänä päivän työskentelen, että tämä on oikeasti aika iso haaste myös siinä, että miten jakaa sitä aikaansa niin, että pysyy kartalla kaikista niistä toiminnoista, joihin niin kuin oma johtaminen ehkä linkittyy. Oletteko löytäneet tähän toimivia ratkaisuja? Miten säilytään riittävän lähellä ja tarpeeksi etäällä? Tai onko tuttua tämä ristipaine, mikä tästä syntyy? No Laitisen ja Pieksämäeltä. Tämä on hyvinkin tuttua niin kuin just se, että ja sitten tietysti siihen liittyy myös olennaisena osana myös ne esihenkilön omat työt. Että jos on tavallaan aika kova kuorma siinä omassa työssäkin, niin sitten tietysti helposti joskus ajattelee niin, että kun ne on niin päteviä ja ammatillisesti niin vahvoja, kyllä ne pärjää, mutta ei se vaan niin mene. Että kyllä niin kuin joka toimiala ja joka työtehtävä tarvitsee myös sit sen riittävän lähellä, mutta tarpeeksi etäällä olevan esihenkilön niin kuin tuen. Ja sitten sillä niin kuin, jotenkin tuosta niin kuin jo aikaisemmin tuossa kättä vähän nostinkin noista verkostoista, että mun työ on sillä täällä Pieksämäellä kahtia jakautunut. Mulla on 50% nämä nuorisotoimen esimiestyöt ja 50% lasten ja nuorten hyvinvointityön koordinointityötä. Ja se työ tavallaan, se koordinointityö on niin kuin aika paljon on sitä kautta pystynyt paaluttamaan tätä nuorisotyötä niin kuin kaikilta näkökulmalta niin tuohon kaupungin muuhun palvelukenttään. Ja myöskin saatu sitten semmoista nostetta tähän meidän työhön, että meidän työtä aika hyvin arvotetaan. Ja tavallaan voi toimia semmoisena edunvalvojana sitten, että meillä on semmoinen lasten ja nuorten Pieksämäki-työryhmä, missä on eri toimialojen johtajat, eli lapsi- ja perhepalvelujen johtajaa ja lastensuojelun vastaavaa ja opetusjohtajaa ja niin varhaiskasvatusjohtaja ja meikäläinen on siinä puheenjohtajana ja vetää sitä tämän koordinoinnin myötä. Niin se on niin kuin tässä ollut semmoinen iso juttu, että on pystynyt paaluttaa aika hyvin sitten meidän tontin ja pitää huolen siitä, että meitä pidetään oikeasti aika tärkeänä ja se, että se luo myös niitä rakenteita sille työhyvinvoinnille sitten, että kun me ollaan hyvin paalutettu itsemme. Et viimeisimpinä nyt ollaan kehitetty tuohon meidän Lampolahden kadulle niin työtoiminnan kanssa yhteiset tilat, niin että siinä on ohjaamo ja nuorten työpaja ja etsivä nuorisotyö ja siinä on monialainen porukka sitten niin perusturvan kuin monen muun puolen sitten ohjaamon toiminnoissa, niin myös etsivä pystyy helposti ohjaamaan ja tekemään sitä palveluohjausta sitten sinne ohjaamon puolelle. Ja sitä rakennetta parhaillaan vielä kehitetään. Nyt viimeisimpinä saatiin siihen
nettilääkäripalvelutkin sitten, kun naristiin kesäajan palveluiden heikkoudesta, niin saa sitten nettilääkärin palvelut joka toinen viikko ilman ajanvarausta, ja se on musta hyvä. On. Joo, että se vaatii vähän semmoista paalutustyötä ja semmoista niin kuin näkyä, että nyt älkää muut loukkaantuko, mutta joskus aikanaan tai aika monestikin käy mielessä se, että me ehkä nuorisotyössä helposti linnoittaudutaan semmoiseen nuoruuden ymmärtämisen kentälle ja siihen nuoruuteen, ja niin kun ei muisteta, miten paljon pitää myös tehdä sitä verkostotyötä ja olla mukana niissä verkostajien prosesseissa. Et ei me voida vaan olla se oma saareke jossain ja pitää siitä tiukasti kiinni, vaan meidän pitää myös hirveän paljon rakentaa niitä verkostoja, ja verkostot on äärimmäisen tärkeitä etsivässä nuorisotyössä, että se on niinku ihan selkeys, että ilman verkostoja sitä työtä ei pysty laadukkaasti edes tekemään. Anteeksi Kyllä. Pitkä puheenvuoroni. Erittäin tärkeä puheenvuoro, ja mun mielestä niin kuin mainiosti kuvasit tätä sekä esihenkilön rooli edunvalvojan, toit hienosti, tai tuollainen asianajaja edunvalvoja siellä, ja tosi niin kuin hyvin laadukkaasti lähdetty näkemään tämä vaikuttamistyön rooli, eli etsivässä nuorisotyössä ehkä hiukan ainakin alkuvaiheessa ja ehkä vieläkin se vaikuttamistyö on heikommalla, varsinkin kun työntekijöiden ajatus suuntautuu siihen yksilön tilanteeseen, niin sen niin kuin palvelupuutteiden ja palvelujärjestelmän kehittämisen näkökulmien esiin nostaminen, niin se on usein se esihenkilön tavallaan taitolaji, juuri niin kuin kuvasit, että saadaan ne esiin ja tehdään konkreettisia ehdotuksia ja pusketaan sitä siellä verkostoissa, koska sillä on ihan valtava vaikutus siihen työntekijöiden mielentilaan. He huomaa, että asiat etenee, ja toisaalta se vaikutus siihen niin kuin nuorten saamaan palveluun on iso. Eli mun mielestä todella tärkeä puheenvuoro. Kuvasit siitä, että miten sitä voidaan tehdä. Ja sitten toi mua lämmitti, että etsivä nuorisotyö on tosiaan fyysisenäkin toimipisteenä jossain, missä tehdään monenlaista nuorisotyötä ja monenlaista palveluohjausta ja mitä kaikkea siellä tapahtuu, koska ei tarkoita sitä, että etsivän pitäisi lähteä tekemään näitä kaikkia, mutta just se, että hänellä on paikkoja, johon ohjata, ja toisaalta hänellä on paikkoja, jonka kanssa peilata niitä nuorten tilanteita vähän eri näkökulmasta, niin kuulosti ihan mainiolta. Ainakin minun korvaan, mutta muutkin totta kai ottakaa kommentteja, jos siltä tuntuu, mutta mua lämmitti tässä moni asia. Päiviä taas. Mietikää sitä, että meilläkin on niin täällä mun mielestä tässä kunnassa niin mun oma työ on esimerkiksi, sekin on niin jaettu 3 niin eri suuruiseen osaan, eli tuo etsivä on niin vain yksi homma siitä, niin, mutta sitten tietysti niin myös meidän niin etsivä tekee myös muuta nuorisotyötä, eli täällä on niin aika hyvin kaikki vedetty silleen pirstaleiksi, mutta tietysti tästä yritetään niin katsoa ne niin kokonaisuutena, tai ainakin itse yrittää, koska ei sitä hommasta tule muuten yhtään mitään, että kuitenkin periaatteessa niiden samojen ihmisten kanssa me tehdään niin hommia. Ja silleen kanssa niin myös tuosta vähän, kun tuo menee kaikkeen johtamiseen oikeastaan, missä toimitaan vähän niin esimiesasemassa, että ei voi niin mennä niin syvälle sitten niin yksittäisiä juttuja, vaikka niin urheilun puolesta, että jos valmentajat sitä johtaa, niin mä en ole menossa niin ihan niin syvälle niiden urheilijoiden kanssa, ja yrittää ehkä enemmän niin ratkoa sit niin isommin, laajemmin sitä niiden ongelmia, mitkä on sitten voi olla vaikka joku aika tai rahan puute tai mitä ikinä onkaan. Tässä ehkä niin vähän niin samanlainen lähestyminen olisi, että jos ollaan sovittu, että jos tulee sellaisia vaikeita juttuja, niin sitten mä voin mennä kanssa mukaan ja muuta, mutta ehkä silleen, että ei ainakaan itse toisi niitä nenäliinoja sinne mukana, että yrittää selviä silleen kuivia silmiä ja niin poispäin. Niin, yrittää tuoda sen peilipinnan tavallaan sinne, että ei sukelleta samaan kaivoon pyörimään, mihin on pudottu, niin se on tosi tärkeä. Ja toisaalta tuossa edellisessä puheenvuorossa myös se näkökulma, että koska esihenkilö on yhtä lailla ihminen, jolla on hirveät määrät tehtävää ja monenlaista kuormaa matkassa, niin sitten se tasapainoilu siinä, että ei sokeudu sille, että nämä ammattilaiset kaiken handlaa, mutta sitten toisaalta myös luottaa siihen, että monta asiaa he myös handlaa. Se on tämmöistä ristipainetta mun mielestä, niin kuin kuvasitte molemmat, niin esihenkilön tehtävässä aika paljon. Ja sen takia nostan tuon esihenkilön vertaistuen kysymysmerkillä, että tiedän, että tämä ei ole välttämättä ehkä vielä meidän tämän päivän työelämässä kauhean semmoinen usein pohdittu asia, että missä esihenkilö sitten myös
tietynlailla tuulettaa niitä omia tunteita. Jos ajatellaan, että tunnekuormallahan on taipumus siirtyä, se perustuu ihan meidän ihmisen sosiaaliseen eläimen luonteeseen. Eli meillä on peilisolut, jotka peilaa toisten tunteita ja ne siirtyy meihin sellaisenaan. Ja se tapahtuu myös esimerkiksi työntekijän ja esihenkilön välillä. Ja jos ajatellaan, että tulee työntekijä, joka on tosi rankoissa asiakaskeisseissä ollut juuri ja hän tulee sieltä palaveriin, niin hän omalla tavallaan tuo matkassa mukana sitä tunnemaailmaa, missä hän on hetki sitten elänyt. Ja sitten kun tavallaan vaikka puhutaan ehkä vaikka ihan rakenteellisista tai hallinnollisista asioista, niin tietyllä lailla se tunnekokemushan värittää sitä yhdessäoloa. Ja tässä kohtaa on juuri pohdittavaa mun mielestä etsivässä työssäkin tai missä tahansa ihmissuhdetyötä tehtävässä organisaatiossa, että missä esihenkilö itse purkaa sitä hänelle siirtyvää tunnekuormaa, jotta hän säilyy semmoisena peilinä ja katsoo asioita ilmiötasolla. Että sit jos ne tulee liian lähelle ne siirtymät sieltä, niin se oikeasti sekä kuormittaa että sitten vähän sumentaa sitä niin kuin katsetta tässä työssä. Onko tämä teille semmoinen tuttu, oletteko huomannut, kiinnittääkö huomiota, että nyt siirtyy joku tunnekuorma jostain muualta selkeästi tähän työyhteisön keskusteluun? Itsellä tästä esimerkkinä on sellainen, että etsivässä nuorisotyössä usein, kun tuntuu, että asiakkaiden asiat ei välttämättä etene, palvelujärjestelmä ei ota koppia, niin yksi ilmiö, mikä työyhteisö voi tästä nousta, on se, että tulee sellainen omalla organisaatioviha tai palvelujärjestelmäviha, mikä on aika sellaisena polttoaineena siellä työntekijöiden keskustelussa, johtuen juuri siitä, että jäädään vähän yksin niiden kanssa ja koetaan tietyllä lailla sitä niin kuin nuoren tuskaa ja siirretään sitä hiukan siihen työyhteisön keskusteluun osaksi. Ja sen takia tästä niin kuin ajatuksena, että on hyvä kiinnittää huomiota siihen, että meneekö meidän keskustelut palavereissa tai muissa niin tämmöiseen tavallaan epäkohtien jauhamiseen. Se on siis tärkeää, että niitä nostetaan esiin, mutta että upotaanko sinne niin syvälle, että ei esimerkiksi nähdä enää onnistumisia. Niin se on yksi semmoinen työhyvinvoinninkin mittari tietyllä lailla ehkä esihenkilölle, että pystytäänkö keskittymään. Tämä vaatii välillä etsivässä nuorisotyössä ihan sitä, että tälle on ihan rakenteellinen paikka, että vaikka perjantai-kahvien yhteydessä jokaisen täytyy pystyä nimeämään onnistumisia viikon varrelta, koska niitähän tapahtuu koko ajan, mutta ne ei ole etsivässä nuorisotyössä yleensä ihan valtavia läpimurtoja, vaan ne on pieniä nytkähdyksiä siitä, että esimerkiksi nuori, joka ennen ei ole koskaan tullut tapaamisiin, niin tällä kertaa hän laittaakin viestin ensimmäistä kertaa ja ilmoittaa, että hän ei aio tulla. Tämä kuulostaa mitättömältä muutokselta, mutta se saattaa sen nuoren maailmassa olla tosi iso muutos ja se kertoo siitä, että hän ottaa myös vähän vastuuta siitä suhteesta itse. Eli tämän tyyppisiin asioihin huomion kiinnittäminen sen sijaan, että asiat ei etene eikä toteudu, niin olisi hirvittävän tärkeää, jotta se työyhteisön mielentila pystyisi johtamaan semmoisen eteenpäin menevään suuntaan. Tuleeko tästä jotakin huomioita tai ajatuksia? Jotenkin tuntuu, että nyt kun on tämä virtuaali, niin ainakin kuuluu joissakin työyhteisöissä, että nyt on erilaisia virtuaalikahveja ja joku tämmöinen lyhyt hetki otetaan niin kuin näille asioille. Et ihan niin sellaisena hyvänä käytäntönä tavallaan on kuullut tuolla joissakin, että meillä on niin kuin tämmöisiä virtuaalikahvikokouksia ja sitten niin kuin siellä ehkä tämän tyyppiseen niin kuin asioiden esiin nostamiseen on ollut niin kuin ainakin kuullut sellaisista käytännöistä kylläkin. Kyllä, se on hyvä. On ja näitä kannattaa miettiä, että näille on paikka. Et joskus ihmiset helposti ajattelee, että tämä on semmoista niin kuin, positiivista, vähän pehmopuhetta, että puhutaan onnistumisista, mutta tähän on ihan niin kuin tieteellistä tutkimusta, eli työhyvinvointiin yhdessä laajassa tutkimuksessa todettiin, että edistymisen tunteen kokeminen on merkityksellisimpiä niin kuin tukia sille, että ihminen kokee työhyvinvointia. Eli siihen totta kai se tiedetään kaikki, että työhyvinvointi on laaja kokonaisuus ja siihen vaikuttaa ihmisen yksilölliset tilanteet ja siihen vaikuttaa työelämässä monet asiat. Mutta yksi merkityksellinen on se, että hän ymmärtää, että tällä mitä minä tänäänkin tein on joku yhteys siihen, että asiat etenee ja edistyy. Ja sen takia
mä oon sitä mieltä, että etsivässä nuorisotyössä tämän niin kuin, vaikka vähän alkuun väkisin niin kuin rakenteellisesti esiin nostaminen niin on kyllä hyvin merkittävää, koska se auttaa työntekijöitä ja koko organisaatiota suuntaamaan katsetta siihen, että mitä kaikkea me saadaan aikaiseksi tällä meidän tekemisellä. Ja se ei tapahdu ehkä välttämättä pelkästään siellä tiimin niin kuin työntekijöiden kesken, se tapahtuu myös siellä, mutta siihen on hyvä saada lähiesihenkilön tukea ja mahdollisesti joskus myös työnohjausta, että opitaan tavallaan ajattelemaan myös näiden kautta sitä omaa tekemistä. Hyvä. Sano vain. Että olisi vaikka pieniä voittoja sitten esiin, ja jos niitäkään tule, niin ehkä enemmän myös sen niin kuin työn merkityksen kautta, että vähän niin kuin se, että kuitenkin tehdään niin kuin tärkeät hommaa aika isossa kuviossa, että se on niin kuin, kyllä se vaan kannattaa tehdä hyvin ja sitä kannattaa tehdä, että se ei ole niin kuin turhaa missään vaiheessa, vaikka se tuntuisi siltä välillä, että homma ei etene, niin perusmotivointi. Kyllä. On juuri näin ja tosiaan niin kuin sanoit, ne on tosi pieniä voittoja tai joskus ei edes niitä, ne on ihan pieniä nytkähdyksiä, mutta mitä herkemmäksi katse tulee tavallaan silleen, että mitä tässä on nyt tapahtunut. Et itsellä on esimerkiksi semmoinen esimerkki, että mulla oli nuori aikuinen, joka ei pystynyt puhumaan koskaan pöydän ääressä, koska hänellä oli tosi paljon sosiaalisia pelkotiloja ja se johti siihen, että me 2 vuotta kierrettiin Aurajoen rantoja. Ja hän pystyi puhumaan, kun me käveltiin tai istuttiin puiston penkillä, katsottiin joelle, niin silloin hän kykeni näihin keskusteluihin. Ja muistan, että tässä tavallaan aika vaativassa sitä tehtiin kaikilla säillä Turun ihanassa talvessa myös. Ja mietin monesti, että täällä mä nyt rämmin ja mikä tässä on tämä pointti. Ja sitten kaveri puhui sieltä hupun sisältä. Mutta sitten kun sieltä tuli niitä pieniä nytkähdyksiä, että hän itse ottikin keskusteluun jonkun aiheen, hän teki kysymyksen tai hän katsokin mua päin, niin mä joka kerta yritin itselleni niin kuin pointata sen, että tässä on nyt tapahtunut jotain merkittävää. Ja sitten jossain vaiheessa päästiin jopa siihen, että meillä oli yksi asia, joka piti hoitaa ja mä sanoin, että olisiko susta ok, että me nähtäisikin nyt tässä niin kuin toimistolla ja tehtäisiin tämä yhdessä. Hän pystyi siihen. Se oli hänelle ihan valtava asia ja hän oli varmaan todella hermostunut, mutta tämän niin kuin pitkäjänteisen työskentelyn kautta nämä asiat eteni. Mutta sitten mä mietin, että jos mä en olisi koskaan nähnyt tässä mitään edistymistä, niitä ihan pieniä merkkejä, niin tämähän olisi ollut niin kuin valtavan uuvuttava 2-vuotinen urakka. Mutta kun yritti aina kiinnittää huomioon, että mitä nyt juuri tapahtuu, sellaista, mitä ei ole ennen tapahtunut. Tämä on tämä aikaa vievä luonne, mikä etsivässä nuorisotyössä on, niin se ehkä sumentaa välillä meidän kykyä nähdä onnistumisia ja edistymistä, mutta se on onneksi mahdollista myös ihan tietoisella otteella ottaa siihen työyhteisön tavaksi toimia. No sitten tässä on ihan lyhyesti vaan esimerkki, tein tuossa yhdessä verkostossa tämmöisen kyselyn siinä paikalla olleilla, ja tästä ei nyt mennä tähän hirveän syvällisesti, mutta ehkä kannattaa pohtia sitä, että kun työyhteisö kokoontuu, niin minkälaisia asioita siellä nostetaan esiin. Eli tässä tuli näkyviin, että palaverikäytännöt usein menee tämmöisiin organisaatiohallinnollisiin asioihin, mikä on myös luonnollista. Itsekin ymmärrän, että hallinnollisille asioille on paikkansa, jotta organisaation tavoitteet toteutuu ja niitä täytyy tietyssä määrin siellä pitää mukana, eli se ei itsessään ole lainkaan ongelma. Mutta jos katsoo tätä jakaantumista, niin tämä on tosi korkealla, samoin arjen työorganisointi, mikä on taas normaali, että palavereissa sovitaan asioita, että näissä ei ole mitään. Mutta sitten jos katsoo tätä tämän äskeisen kannalta, eli onnistumisia ei nostettu tässä porukassa palavereissa lainkaan esiin. Asiakastilanteitakin sivuttiin hyvin vähän ja kuitenkin näissä asiakastilanteissa on tietysti se työntekijän fokus ja se, että mihin hän pystyy vaikuttamaan. Sama palvelujärjestelmän haasteita tässä porukassa on käsitelty ehkä huolestuttavan vähän, koska vaikuttamistyö, niin kuin täälläkin on nostettu esiin, on merkittävää. Jonkun verran ja sitten on pointattu siellä juuri näitä oman organisaation haasteita, mikä ilmiönä helposti myös nousee esiin. Niihinkin kannattaa pyrkiä vaikuttamaan, mutta niihin ei kannata upota, sanotaan näin, että se on aika lyhyt tie, jos keskustelu ensisijaisesti alkaa pyöriä niissä, niin silloin kannattaa miettiä, että mistä se enemmän kertoo ehkä vielä kuin niistä organisaation haasteista. Tälle kannattaa olla vähän herkkänä kuunnella.
Mutta ehkä tästä, jos lähtisin niin kuin kehittämään näitä palaverikäytännöthän on asioita, joita voidaan tietoisesti keskustelua fasilitoimalla tai vetämällä niin ohjata tiettyyn suuntaan, niin lähtisin kasvattamaan tätä onnistumisten osuutta, arviointia ja kehittämistäkin on hyvä tehdä, mutta myös näitä vaikuttamistyöhön vaikuttavia asioita ja toisaalta asiakastilanteissa ei tarvitse olla välttämättä siinä viikkopalaverissa, vaan tälle voi olla oma rakenne myös siellä arjessa joku muu semmoinen vertaistyökalu, mutta että tämän käsittely varmasti on niin kuin merkittävää myös. Tällainen lyhyesti, tuleeko tästä ajatuksia teidän palavereista, että näettekö samoja tai eri ilmiöitä tai minkälaisia rakenteita olette palavereihin luonut, että pystytään käsittelemään olennaisia asioita? No se Laitinen taas täältä Pieksämäeltä, että tervetuloa sisään. Niin sen verran vaan sanon, että me vastikään tässä niin kuin mietittiin näitä, niin kuin, että miten usein on tarpeen kokoontua ja mitä niissä palavereissa pitää nimenomaan puhua. Me päädyttiin siihen, että meillä on nyt sitten niin kuin kerran kuussa on varsinainen työyhteisöpalaveri ja sitten meillä on kerran kuussa tämmöinen napakka Teams-palaveri. Että semmoiset pääsisällöt vaan tuodaan siinä napakas niin kuin tieto kulkee, lähinnä semmoinen informatiivinen. Ja sitten sen työyhteisöpalaveri on enemmän sitten, niin kuin, siihen varataan niin kuin se pari tuntia ja sen on tarkoitus olla sitten enemmän semmoinen keskusteleva ja ajatuksia jopa vaihtavakin ja jopa sitten niitä palvelujärjestelmän haasteita ynnä muita sitten niin kuin pohtiva. Mutta että nyt kokeillaan sitä tosissaan seuraavana, että meillä aikaisemmin oli useammin näitä, että meillä oli kerran viikkoon tämmöinen Teams, niin sitten me todettiin, että se ei välttämättä, niin kuin me ei tarvita niin usein sitä, että ne kuulemiset tai tavallaan, että kerrotaan vähän mitä itse kukin on tehnyt, niin se ei loppupeleissä niin hirveästi merkinnyt ihmisille, kun se, että me puhutaan sitten vaikka harvemmin ja puhutaan niistä asioista, mitkä meille on tärkeitä. Kyllä, juuri näin, että laadullisesti tehdään. Että mä väitän, että Suomessa kokonaisuutena, ja puhun kaikesta työelämästä, en ainoastaan niin kuin etsivästä työstä, niin palaverikäytännöt ehkä on osittain semmoisia, mitä kannattaisi kehittää. Eli just niin kuin sanoit, että informatiivisellekin on paikkansa, mutta että jos palaveri on vain informatiivinen, niin sit sitä kannattaa myös miettiä, että voiko sen hoitaa jotenkin muuten. Ja sitten just se, että se on laadullisesti sellainen, että se palvelee sitä työn tekemistä, niin se on hirveän tärkeä. Ja esimerkiksi nyt, jos itse ajattelisin, että lähtisin tekemään asialistaa tältä pohjalta, niin laittaisin ehkä tämän asiakastilanteet omaksi palaverikseen, missä niin kuin voi olla pelkästään vaikka työntekijätkin tekemässä sitä asiakaspurkua, tai sitten aika ajoin myös lähiesihenkilö kuuntelemassa, että pysyy kartalla, että millaisia tilanteita on. Sitten laittaisin ihan säännölliseen niin kuin esihenkilöpalaveriin palvelujärjestelmän haasteet tai puutteet yhdeksi kohdaksi, että sieltä nousee säännöllisesti, kerätään sitä tietoa niin, että sitä voidaan säännöllisesti eteenpäin viedä. Ja sitten nämä onnistumiset työssä myös yhdeksi niin kuin ihan pysyväksi rakenteeksi. Ja mä olen huomannut, että etsivässä nuorisotyössä on niin, että puhetta riittää ja paljon asiat niin kuin kumpuilee ja versoaa ja se on hyvä asia, mutta että ehkä sen keskustelun suuntaaminen välillä myös, niin kuin, että ihmiset tietää, että kun mä tähän palaveriin tuun, niin mun tehtävä on nostaa esiin mun havaintoja palvelujärjestelmästä, toisaalta tuoda esiin esimerkiksi, mitkä asiat on edistyneet. Ja sitten tähän arvioivaan työotteeseen myös, että opittaisiin nostamaan esimerkiksi viikosta tai kuukaudesta niin kuin oppeja, eli mitä omassa toiminnassani olen oppinut. Oppihan voi syntyä epäonnistumisen tai onnistumisen kautta, eli sellaisen jakaminen työyhteisössä olisi hirveän tärkeää, koska etsivässä nuorisotyössähän on niin, että meillä ei ole virallista koulutusta siihen, eli siellä tämmöinen vertaisoppiminen on ihan hirvittävän merkittävä, joskin se on kaikessa työssä merkittävä, mutta tässä varsinkin. Niin se, että niiden oppien kautta tuotaisiin esiin näitä oivalluksia, niin se työyhteisö pystyy kehittymään. Eli ihan tästä pystyisi asialistan tekemään niin, että säännöllisesti niihin palattaisiin. Ja vaikka se alkuun voisi tuntua kököltä ja jäykältä, niin jos työyhteisö oppii suuntaamaan katsetta näihin asioihin, ne vahvistuu koko ajan. Pakko itsekin olla taas äänessä täällä näin. Mielestäni toi näyttää semmoiselta, jos ajattelee lyhyellä kuntakokemuksella, pitkällä järjestökokemuksella, että tuohon menee että noi isot palkinnot vähän niitä, mihin kaikki raha tietyllä tapaa menee semmoiseen hassuun niihin rakenteisiin ja semmoiseen, ja sitten se itse työ niin jää
pienelle huomiolle ja saa ehkä myös niin huomattavasti vähemmän rahallista tukea. Että meidän tosi helposti mennään semmoiseen, että se organisaatiokeskustelu, missä keskustellaan jostain, ja sitten joka ikinen palaveri aina palaa siihen samaan, että on kaikilla jotkut omat huolenaiheet tai valituksen aiheet. No onhan mullakin, mä oon tullut 3 päivää, niin mulla on mennyt esimerkiksi mun kulunhallinnan ja työaikaseurannan lätkäaktivointiin mennyt aivan saatanasti aikaa. Ja sitten se on niinku tuommoinen, että tuohon sitten käydetään. Se on työllistänyt 3 eri ihmistä ja kaikkea muuta. Ja mitä sitten on seurannut? Se, että mä pääsen ovesta sisään, niin on niinku ihan oikeasti siis silleen. Mutta se niinku menee just tuohon keltaiseen palkkia aika hyvin, että on jonkin 5. Ja sitten puhutaan näistä näin, ja kukaan ei puhu siitä, että mitä siellä oikeasti tehdään ja mitä se työ tekee. Kyllä, juuri näin. Ja tämä on varmasti julkisessa organisaatiossa. Se on juuri siksi, koska julkisen organisaation yhteisiin verorahoitettavaan palveluun kuuluu tietty määrä valvontaa, mutta välillä se just kuvaamallasi tavalla keikahtaa myös siihen, että se itsessään on jo sen niin kuin laadukkaan palvelun este. Ja siitä varmaan kannattaa jokaisen ihan pohtia, jos julkisessa organisaatiossa toimii, että millä tavalla pystyisi näihin esimerkiksi tapaamisiin niin tuomaan muita aiheita. Et kuitenkin aika monet organisaatiohallinnolliset asiat on myös sellaisia, että niistä voidaan vaan tiedottaa ja antaa ohjeistuksia ja ottakaa käyttöön, mutta sitten se, että jäisi tilaa tälle muidenkin asioiden käsittelylle. Hyvä. Rientää, Pakko varmaan siis täältä Avista kommentoida tätä, mua naurattaa, koska tämähän on niinku ihan tyypillistä tietyllä tavalla, mutta että ehkä sitten just tähän meillä on myös luotu tämä aluekoordinointisysteemi ja tämmöinen maakunnallinen koordinaattorikuvio, koska me edustetaan hyvin vahvasti noita korkeimpia pylpyröitä tuolla niinku Avin näkökulmasta, ja tähän voi ajatella sitten, että se muu tuki tässä yhteisessä verkostossa ja tapaamisissa tulee niinku sitten noihin muihin palkkeihin tuolla, että minua huvittaa vähän tämä ehkä niin kuin täällä aluehallintovirastossakin tämä asia. Kyllä, juuri näin. Joo. Näin se menee, ja toisaalta niin kuin mun mielestä työntekijöiden on tärkeää, mä huomasin, kun tätä keskustelua käytiin siis työntekijöiden kesken, että tähän sisältyy hirveästi kritiikkiä, ja se kritiikki on osittain ihan todella ymmärrettävää, mutta tietysti myös muistaa se, että silloin kun me palvellaan verorahoilla kuntalaisia ja kansalaisia, niin sillä valvonnalla on kuitenkin paikkansa ja niin rakenteille ja tekemisen tavoilla, että sitäkään ei voi ehkä täysin nuhittaa, ja varmaan etsivän nuorisotyön kentältä, jossa esimerkiksi niin kuin nuoret on hyvin rajattomia ja rajattomissa tilanteissa, niin mä luulen, että sieltä hiukan siirtyy semmoisen tunnesiirtymänä myös se, että nuoret pistää kapuloita rattaisiin mielellään yhteiskunnan vaatimuksille, niin se osittain siirtyy myös sinne työyhteisön tavaksi toimia, että nähdään hyvin ärsyttävänä sellaiset asiat, joille kuitenkin voi olla myös ihan perusteltu paikkansa. Mutta niin, ettei se liikaa keikahda sinne, niin se on kyllä tärkeää. No, tästä lyhyesti vilautan, mutta tämä on ehkä teille enemmän muistilista, eli näistä asioista me ollaankin keskusteltu tässä, eli se, että siellä työyhteisössä koetaan, että homma edistyy ja ei tule sitä riittämättömyyden tunnetta, mikä etsivässä nuorisotyössä usein nostaa päätään, niin tässä on vastalääkkeitä sille, eli ollaan uteliaita sen oman työn suhteen, niin kuin puhuin siinä visio- ja innovaatiojohtamisen näkökulmassa, eli mietitään, mitä tällä työllä voidaan saada aikaa ja mitä sen tulisi tuottaa, ja mielellään vähän mitataankin sitä tehtyä työtä ja pidetään semmoinen arvioiva työote siellä matkassa mukana, niin silloin yleensä on hyvää aikaiseksi siinä, niin kuin, että ymmärretään, että meidän oma rooli on tärkeä ja riittävä, eikä meidän tehtävällä ihan kaikkea ratkaista. Ja sen tukena on tämä aktiivinen vaikuttamistyö siinä. Ja sitten se, mistä täällä puhuttiin, että on selkeät ja mitattavat tavoitteet, vähän viitattiin siihen, eli tämä työn rajaamisen haasteet, että ei yritetä hoitaa kaikkea, vaan tiedetään, mitä meidän tulisi hoitaa. Ja siinä ilmiönä tämä, että meillä olisi organisaatiossa tämmöinen yhteisöohjautuvuus enemmän kuin se ihan tämmöinen cowboy yli itseohjautuvuus, jossa seilataan jokainen omaan suuntaan, niin siihen kannattaa pistää panoksia etsivässä nuorisotyössä, jotta ei lähdetä ajelehtimaan. Mutta tämä on tällainen muistilista teille, ja sitten hypätään tuonne työhyvinvoinnin näkökulmiin, joita tässä on sivuttukin, ja mennään hiukan vilkastaan noita riskejä, ja sitten mietitään niitä, että millä rakenteilla me pidetään työyhteisön pääpinnalla, ja mielellään vielä aika paljonkin, eikä pelkästään vaan selviydytä. Ja ajattelin, että mennään ihan ensin tästä työelämän muutoksen näkökulmasta, jota me nyt eletään, eli
kaikkien työtapa monella tavalla muuttui tässä koronan aikana ja nyt olen miettinyt sit tosiaan etsivän nuorisotyön näkökulmasta näitä ja peilannut näihin aikaisempiin havaintoihin, mitä voin tuossa myös vilauttaa, mutta siihen, että mikä etsivässä nuorisotyössä sitä työhyvinvointia voi haastaa. Ja yksi näkökulma on tämä, että nyt kun ollaan fyysisesti enemmän ehkä yksin siellä etämaailmassa, niin jos ei siihen saada luotua rakenteita, että se yhteys työyhteisöön säilyy, niin se on aika iso sellainen haaste. Ja se ehkä peilautuu niin kuin tänne, mistä puhun, että tämä aika haastaa työntekijää sekä niin kuin työelämän tasolla, mutta sitten kuitenkin pitää muistaa, että meissä kaikissa ollaan yksityishenkilöitäkin, joille esimerkiksi tämmöinen taudin uhkatilanne ja siihen liittyvät muutokset niin saattaa nostaa esiin epätoivoa ja pelkoja ja sellaista, joka siihen omaan mielenmaisemaan vaikuttaa. Ja jos käy niin, että jää hirvittävän yksin näiden asioiden kanssa sinne kotiin ja se oma mielenmaisemakin alkaa kääntyä semmoiseen niin kuin epätoivon suuntaan, niin silloin oikeastaan etsivästä nuorisotyöstä leikkautuu se tärkein työkalu pois. Eli tehtävähän on välittää toivoa niille, joilla sitä tällä hetkellä syystä tai toisesta on heikosti tai ei lainkaan. Eli se, että nuori nousee vaativista elämäntilanteista, niin vaatii sitä, että hän kokee toivoa ja uskoa siihen, että paremmat ajat voivat koittaa. Niin sen takia nyt tähän tosi tarkkaan toivon, että kiinnitetään huomiota, että työntekijä ei jää niitä sinne yksin ratkaisemaan. Ei normaali arjessa, mutta nyt varsinkin tässä, kun mennään sinne omaan maailmaan ehkä enemmän näin fyysisesti. Ja tähän samaan liittyy vielä toi työn ja vapaa-ajan erottamisen hämärtyminen. Eli tämä oli sellainen, mikä siinä tutkimuksessa 3 vuotta sitten nousi tosi vahvasti esiin, että osa kyllä pistää puhelimensa kiinni ja rajaa vapaa-ajan ja työn eron, mutta aika paljon koettiin kuormitusta työajan ulkopuolella työskentelystä. Ja esimerkiksi tämä ei välttämättä ollut esihenkilöille edes tiedossa, että näin toimittiin. Eli tavallaan työntekijä otti niin ison vastuun siitä nuoren tilanteesta, että hän oli aina valmis vastaamaan viesteihin ja puheluihin. Ja kyllä ihan tutkitusti, jos mietitään sitä tunnekuorman eli myötätuntostressin hallinnan näkökulmaa, niin yksi merkittävin tekijä on siinä se, että ihminen, joka tekee vaativaa ihmissuhdetyötä, niin myös erottautuu siitä työstä niin, että hän tekee ihan muita häntä lataavia ja hoitavia asioita. Ja jos se työ leviää jatkuvasti sinne omaan vapaa-aikaan ja tuntee sitä niin kuin vastuuta nuoresta jatkuvasti, niin silloin on tosi iso vaikutus siihen työhyvinvointiin, itse asiassa koko työyhteisössä, koska jos ajatellaan, että siellä on yksi työntekijä, joka toimii näin ja muut vaikka rajaa niin kuin normaali työaikojen näkökulmasta sitä, niin kuitenkin siitä siirtyy semmoista tunnekuormaa siihen porukkaan ja sen vaikutukset on aika isot. Siksi siis tämä ajatus, että pitää olla edelleen arjen rakenteita ja tätä sosiaalista tukea työntekijöille. Oletteko huomannut tästä korona-ajassa jotain tämän tyyppisiä tai mitä ajatuksia tästä? Tämä oli itse asiassa kiinnostava tämä työ- ja vapaa-ajan erottamisen hämärtyminen, koska osassa paikoissa selvästi oli työkulttuuriin päässyt pesiytymään sellainen ajatus, että etsivän nuorisotyöntekijän tavallaan niin kuin epävirallisesti tulee olla tavoitettavissa, jos nuorten tilanteet niin vaatii. Ja sitten kun kysyin siitä, että onko jollain tehty esimerkiksi tämmöinen päivystyssopimus työsuhteeseen tai muuta, niin sellaista ei kellään ollut. Joten tätä kannattaa ihan aidosti herättää tätä keskustelua, että jos ei ole työnantajan antamaa velvoitetta, niin silloin näin ei tule toimia, koska siinähän on myös se, että sitten jos vaikka päädyttäisikin siihen, että lähdetäänkin tapaamaan nuorta työajan ulkopuolella, niin me kaikki tiedetään, että tulee niin kuin vakuutuksellisia isoja kysymyksiä ja sitten tässä on tämä työhyvinvoinnin näkökulma kyllä myös aika iso. Ja se, että jos työntekijät miettii, että miten tämä nyt sitten tehdään, kun se nuoren hätä on niin valtava, niin itse olen esimerkiksi konkreettisesti tehnyt nuorten kanssa näin, että mä kerron nuorelle aina jo suhteen aloittamisen alussa siinä ohjaussuhteessa, että milloin mä pääsääntöisesti työskentelen, että mä työskentelen näillä ja näillä ajoilla ja sitten kun mä en ole töissä, niin mun puhelin on kiinni, mutta sitten se nuoren tilanteen huomioiden niin mietitään, että onko hänelle esimerkiksi tarve tietää kriisipalvelun numero tai onko hänellä tarve tietää
tuommoinen mielenterveyspäivystyksen numero tai mitä ikinä, että hän ei jäisi yksin, että hän tietäisi, että kun minä en ole töissä, niin hänellä edelleen on tukea, vaikka se en ole minä. Mutta jos tämä puhuminen jää tekemättä, niin silloin helposti työntekijä kokee niin, että nuori tarvitsee aina minut, että se selviää näistä tilanteista. Ja tätä kannattaa herättää keskustelua siellä omassa työyhteisössä. Ainakin tuossa itse huomasi niin silleen, että on niin tuossa helposti, kun nuoriso tekee sitä etsivää työtä ja sitten sitä nuorisotyötä ja sitten se työntekijän niin viikko on rakennettu silleen, että se työajat vaihtelee jonkun verran, että sitten on myös viikonloppuna ja muuta, että just lähti niin heti siitä, että saisi ainakin pidettyä sen, että saisi ne vapaapäivät pidettyä, koska sitten se rupesi heti tokana päivänä että puhumaan, että hän ehkä kuitenkin tekisi vähän jotain töitä tuossa tona päivänä, tekisi vähän pari vaikka lyhyempää päivää, mutta sitten tulisi vain yksi vapaapäivä, niin mieluummin just siihen, että yrittäisi, en voi sanoa pakottaa, mutta hyvin vahvasti kehottaa, että pitää oikeasti ne 2 päivää ja sitten silloin kun se on mahdollista, niin saa ne 2 peräkkäin vielä mieluummin. Mutta se on aika helppoa, että se tosiaan aika helposti siihen jää sitten kiinni tuommoisia, että mä nyt teen vähän. Mä tiedän, että mä oon itse tehnyt sitä urheiluseuratyössä, että olen tehnyt ihan järkyttäviä 600 tuntia ylityötunteja tyyppisiä juttuja, missä ei ole mitään järkeä sitten. Mutta silleen, kyllä se ehkä silleen aika hyvä nimenomaan, niin kuin sanoit, että siinä alussa kävisi sen keskustelun, että täytyykin kysellä meidän etsivältä, että onko hän yleensä käynyt näitä tämmöisiä näin, että koska tämä on nimenomaan hyvä vähän niin tuoda esille, että ei kuitenkaan ole mikään sillä tavalla best friend, että on kuitenkin myös ammattilainen ja on töissä, että ei voi ihan miten tahansa juosta. Kyllä, tämä on itse asiassa tosi tärkeä ja mä luulen, että tämä ei tapahdu itsestään. Tämä oli sellainen, mikä mekin oivallettiin monta vuotta ehkä työtä tehneenä meidän työyhteisössä. Että tavallaan kun lähdetään siitä luottamuksellisen luontevan kohtaamisen kautta, niin voi jopa tuntua kököltä nuorelle sanottaa sitä, että no miten mä nyt niin kuin teen näitä töitä. Mutta kyllä me sitten siinä kokemuksen kautta huomattiin, että se on tosi tärkeää, ja itse asiassa se on tosi tärkeää sen nuoren turvallisuudenkin kannalta, että hän ymmärtää, milloin hän saa kiinni ja milloin ei, jolloin esimerkiksi itsellä on ollut sellainen tilanne, että kerran viikonloppuna on tullut tämmöinen itsetuhoinen puhelu ja viesti jäänyt vastaajaan, mutta kyllä tämä nuori sitten, niin hän oli kuitenkin itsensä hoitanut muuten eteenpäin, ja loppujen lopuksi sitten käytiin tämä keskustelu, ja hän itsekin ymmärsi, että tavallaan sitä tukea on tarjolla muuallakin, eli ettei oteta sitä niin kuin liiallista vastuuta siitä, niin se on todellakin. Ja sitten tietysti esihenkilönä tuommoisissa tilanteissa, kun kuvasit, niin kannattaa ottaa se esiin, että ihan työlainsäädäntö koskee nuorisotyötä ihan yhtä lailla, että tehdään sen mukaisesti, ja sitten toisaalta se, että aina painottaa sitä, että työntekijän hyvinvointi on itse asiassa se työkalu, millä se niin kuin hyvä nuorisotyö tehdään. Et jos siitä lähdetään venymään jatkuvasti, niin silloin vaikutus myös siihen nuoreen. Eli ettei nähdä sitä niin, että mitä enemmän mä teen, niin sen niin kuin enemmän mä annan itsestäni nuorille. Kyllä tuossa on tietysti, kun toi on niin vaihtelevaa ja silleen, niin siihen ehkä helposti tulee sellainen, voisi sanoa jumalakompleksi, mutta pikkuisen, että itse on ainoa, joka pystyy auttamaan. Kyllä. Se on itse asiassa juuri toi jumalakompleksi, tai tämmöinen just maailmanpelastaja, niin sehän on itse asiassa liittyy tähän meidän myötätuntostressivaikutukseen. Eli myötätuntostressihän on sellainen asia, että se nousee aina auttamistyössä ja sille on paikkansa. Se on edellytys sille, että työntekijä haluaa auttaa ihmistä tilanteessa. Se ei ole negatiivinen asia. Jos sen rinnalla kulkee myötätunto, tyytyväisyys tai tyydytys niin, että kokee, että se mun panos on riittävä ja se ihminen saa tukea meidän tekemisestä, niin silloin tämä on tasapainossa ja tässä ei tapahdu mitään ongelmaa. Tämä säilyy niin kuin semmoisena ilmaa ja ajattelua siinä työntekijän päässä. Mutta jos käy niin, että alkaa keikahtaa sinne, että kokee sitä maailman tuskaa siitä myötätuntostressin aiheuttamana, että kaikki asiat on pielessä ja minun pitäisi kaikkeen vaikuttaa, niin silloin kannattaa esihenkilönä olla hereillä ja huolissaan. Eli ei ole tarkoitus, että me luodaan semmoisia työntekijöitä ja työn tekemisen tapoja, joissa ajatellaan, että mä olen ainut ratkaisu, koska se on itse asiassa askel kohti myötätunto-uupumusta, joka sitten taas itsessään on jo diagnosoitava tila, johon ihminen tarvitsee sitten jo muunkinlaista tukea. Eli sen takia me puhutaan näistä arjen rakenteista niin paljon, että ne on ne työkalut, joilla ihmisen myötätuntostressiä hallitaan, tunnekuormaa hallitaan siinä töissä, ettei pääsisi syntymään sitä, että minä olen ainut, joka ratkaisee.
Joo. No sitten tässä tulee niin kuin työturvallisuusnäkökulmasta vielä uusi, eli kun tehdään etänä ohjauksia, jos käytetään Teamsia tai Zoomia tai mitä ikinä käytetään tai Discordia nuorten kanssa, niin silloin ehkä työturvallisuus vähän muuttuu, eli siinä saatetaan esimerkiksi, jos ei muuten tehdä nuoren kotona töitä, niin kun nuori, jos on kameran välityksellä yhteydessä, niin silloinhan aukeaa sinne nuoren maailmaan erilainen näkökulma. Se voi olla myös hyödyllinen ohjauksen kannalta, mutta saattaa olla, että työntekijä näkee asioita, joita hän ei ehkä haluaisi nähdä tai tietää, niin näistä kannattaa olla hereillä ja keskustella siellä työyhteisössä. Ja toisaalta, että jos työntekijä tekee sitä omasta kotoaan, niin silloin suosittelen esimerkiksi, että käytetään jotain taustakuvia tai sumennuksia siinä, koska ei ole tarkoitus, että asiakaskunnalle hirveästi tulee ehkä tietoa niin kuin työntekijän kotioloista ja tekemisestä siellä ja hänen ihmisistään. Tämä on ehkä sellainen ohjauksellisen, mitä kannattaa huomioida. Ja sitten toisena tiedetään, että netissä tehtävään työhön liittyy tilanteita, että esimerkiksi nuori voi olla vaikka itsetuhoinen ja yhtäkkiä painaa vaan punaista luuria ja työntekijä jää yksin sen asian kanssa, että mitä nyt tapahtuu. Eli ainahan nuori voi vetäytyä, lähteä tapaamisesta vauhdilla tai muuta tai laittaa puhelinluurin kiinni, mutta tästä tiedetään, että kun netissä tehdään näitä, niin on tullut sellaisia tilanteita, että työntekijä jää hyvin hämmennyksen ja epätietoisuuden valtaan ja silloin näitä ei saisi jäädä yksinään pohtimaan, vaan nämä on sitten sellaisia, joita pitää työyhteisössä miettiä ja joskus niihin voi liittyä myös kriisiavun tarvetta, jos ne tilanteet on niin hankalia. Et ymmärtää vaan se työn luonteen hieman niin kuin muuttuminen tässä verkkomaailmassa tästäkin näkökulmasta. Hyvä, mutta kello ratkattaa eteenpäin vauhdilla ja me ruvetaan kohta päättelemään. Te saatte nämä materiaalit itselle. Tässä on vielä vaan nämä muistutukset ehkä siitä, että minkälaisia tunnistettuja jaksamista heikentäviä tekijöitä on tunnistettu. Näitä kannattaa miettiä siellä, ettei ihmiset sinne työnsä alle kupsahda ja uuvu. Ja toisena näkökulmana sitten nämä työturvallisuutta vaarantavia tekijöitä, eli mihin kannattaa kiinnittää huomioon. Että yksin työskentely, asiakkaan kuljettaminen autossa ja kotona työskentely, niin nämä on sellaisia, joissa täytyy tarkasti miettiä, että mitkä on ne turvarakenteet sekä henkiseen että fyysiseen turvallisuuteen. Eli sieltä löytyy kyllä aikamoisia esimerkkejä meidän kentältä, että hirveästi tehdään, ihmisiä kuljetetaan, mennään toisten koteihin, mutta ei ole ollenkaan mietitty, että mitkä on ne turvarakenteet siinä tekemisen taustalla. Ja silloin näissä tilanteissa saatetaan päätyä tosi ikäviin tilanteisiin. Eli tämmöinen keskustelu kannattaa herättää siellä oman työyhteisön kanssa ja tehdä ihan selkeät toimintaohjeet siihen, että millä perusteella voidaan työskentellä esimerkiksi asiakkaan kotona, miten sieltä poistutaan tarvittaessa, mitä turvasanoja työpari mahdollisesti käyttää keskenään, että tiedetään, että nyt on aika lähteä tai muuta. Eli tähän kokonaisuuteen, tämä on niin iso kokonaisuus, tästä voisi puhua pitkään, mutta ehkä se, mikä ensimmäinen askel, jos ei olla puhuttu, niin on se, että lähtee herättämään keskustelua, että millä periaatteilla te työskentelette ja millaisia malleja teillä on näihin riskien pienentämiseen. Onko nyt tähän olemassa niin sillä, kun tähän on mun mielestä tämä on käsittänyt esimerkiksi niin lastensuojelun noihin on aika niin selkeät niin käytänteet ja siellä käydään näitä läpi, että puhutaan just niin vaikka, että tosi monet, jotka siellä työskentelee, vaihtaa jotkut niiden profiilikuvat semmoisiksi, että niitä ei tunnista ja kaikenlaista muuta, niin onko tähän niin olemassa tämän systeemin osalta niin mitään niin valmista aineistoa tai muuta semmoista, mitä pystyy käyttämään hyödykseen vai mennään vaan niin vähän niin maalaiskaupunkilaisjärkipohjalla? Joo, no sanotaan, että oma kokemus näistä keskusteluista on se, että käytännöt on hyvin moninaisia ja välivillejäkin, eli no esimerkiksi omassa opinnäytetyössäni niin sieltä löytyy tähän liittyviä niin kuin pohdintoja myös, mutta varmasti niin kuin väittäisin, että osaamiskeskuksenkin materiaaleista, en nyt osaa sanoa suoraan mikä, mutta siellä voisi olla tämmöisiä, että on jo ajateltu sitä aika paljon pidemmälle. Mutta niin kuin sanoit, lastensuojelussahan on esimerkiksi asiakkaan kuljettaminen niin, että asiakas ei koskaan istu kuskin vieressä eikä takana, vaan toinen työntekijä istuu kuskin takana ja sitten asiakas hänen vieressään, jotta esimerkiksi hallintalaitteisiin ei pysty tarttumaan ja muuta. Mutta tässä täytyy huomioida semmoinen, että lastensuojelussahan asiakas on niin kuin pakkotoimien kohteena ja etsivässä nuorisotyössä näin ei ole. Eli se tuo tähän kyllä tekemiseen tietynlaista turvaakin, mutta ettei
tuudittauduta siihen turvaan totaalisesti niin, että meille ei voisi mitään sattua, niin sen takia tätä on tärkeää tehdä. Ja mun mielestä esimerkiksi sitä lastensuojelun tapaa toimia voi hyvin käyttää niin kuin peilinä, ymmärtäen vaan sen, että tosiaan kun me ei istuta kenenkään rahojen päällä eikä me kuljeteta ihmisiä väkisin paikkoihin, niin ne ei ihan suoraan niin kuin sellaisenaan välttämättä ole niin tiukkoina meille tarpeen. Mutta sieltä on paljon opittavaa, koska siellä on oikeasti tätä ajateltu hyvinkin pitkälle. Sitten jos mä ajattelin silleen, että okei, ei olla lastensuojelussa, mutta onhan nekin jostain sinne lastensuojeluun siirtynyt. Kyllä. Juuri näin, eli asiakaskunnassa voi olla samanlaisia piirteitä, mutta että rooli on tosiaan, että itse esimerkiksi mietin, että olen etsivässä nuorisotyössä tehnyt sen 7 vuotta asiakastyötä hyvin erilaisten ihmisten kanssa, kidutetuista lähtien tehtiin paljon maahanmuuttajataustaisten ihmisten kanssa töitä, niin muuhun ei ole koskaan kohdistunut minkäänlaista niin kuin fyysistä uhkaa. Eli se ei tarkoita sitä, että tuudittaudutaan nyt kaikki siihen, että koskaan ei kohdistu. Osittain perustuu siihen, että meillä on ollut etukäteen mietityt toimintamallit, missä me asiakasta tavataan, miten me toimitaan tilanteissa, mutta sitten myös se, että yleensä etsivässä nuorisotyössä työntekijän kontakti on aika positiivinen sille nuorelle, mutta tietysti voisi käydä niin, että nuori turhautuu siihen, että sinäkään et mun asiaa aja, ja silloin sieltä nousisi selkeästi tämmöisiä niin kuin väkivaltauhkaa tai muuta. Mutta tässä tosiaan rooleissa siinä on jonkun verran eroa. Vaan kurkataan tähän loppuun vähän näitä rakenteita. Eli me ollaan puhuttu aika paljon tästä yläosasta. Nämä on työtapoja toimia siellä tietynlaisia tai sellaisia perusajatuksia, miten tehdään. Mutta sitten kun mennään tänne alas, niin täällä on näitä ihan selkeitä rakenteita, joita siihen arkeen voidaan laittaa. Et esimerkiksi tämä arjen jäsentäminen suunnittelulla on erittäin toivottavaa. Se ei ole itsestäänselvyys etsivässä nuorisotyössä. Eli helposti käy niin, että siirrytään asiakastilanteesta toiseen ilman, että on välissä aikaa ajatella, mitä juuri kuulin, mitä tämän asiakkaan kanssa pitää tehdä seuraavaksi, vaan hypätään suoraan seuraavan nuoren tarinaan. Ja jos ei sinne arkeen tehdä esimerkiksi vartti ennen ja vartti jälkeen asiakkaan kohtaamisen tämmöisiä paikkoja, joissa pystyy jäsentämään niitä asioita, niin silloin käy niin, että työntekijällä on päivän päättyessä valtava määrä sekä tunnekuormaa että tietoa päässä, ja se ei välttämättä kohdennu niin kuin järkevästi, ja se silloin on aika iso kuormittava tekijä. Eli ei yritetä sitä, että laitetaan kalenteri aamustiltaan niin kuin minuuttiaikataululla asiakastapaamisiin, vaan pidetään huoli siitä, että siellä on paikkoja ymmärtää, mitä on tekemässä. Ja siihen liittyy tähän arjen rakenteeseen juuri tämä asiakaspurku ja reflektio, mistä on mainittu. Eli asiakaspurun ajatus on se, että käsitellään nuoren asiaa, tehdään se niin, että se on jäsentynyttä, se ei ole semmoista ohimennen tilanteen purkamista, vaan se on sitä, että mulla on nyt tällainen nuoren tilanne ja mä en tiedä, mitä mä sillä tekisin. Ja toiset aktiivisen kuuntelun kautta tukee, että minkälaisia ratkaisuja tähän voidaan etsiä. Ja sitten reflektio on tämmöinen norjalaisen etsivän työn malli, eli siinä kuvataan joku tilanne, mikä ehkä työntekijälle on ollut haastava, tai sitten siinä on tapahtunut joku valtava onnistuminen, ja yritetään päästä kiinni siihen, että mitä siinä työntekijän niin kuin ajatuksissa, tunteissa ja kokemuksessa on tapahtunut, ja yritetään oppia siitä selkeästi, niin kuin, että miten me voitaisiin tämmöistä hiljaista tietoa saada esiin. Eli nämä on 2 tällaista vertaistyökalua, jotka, jos ne otetaan työyhteisössä aktiivisen käyttöön, niillä on hirveän hyvät vaikutukset siihen tekemisen tapaan ja työhyvinvointiin, ja näihin ei tarvita sinänsä ulkopuolista ohjaajaa. Eli nämä on sellaisia, että jos tämä on opeteltu malli, niin työntekijät pystyy vertaisinaan tällaista toisille tekemään, ja tätä voidaan tehdä myös esimerkiksi just niissä verkostoista, jonka Kirsi mainitsi, että tämmöisissä vertaisoppimisen verkostoissa voitaisiin hyödyntää näitä. Aika kustannustehokas tapa työstää asioita. Sitten on tietysti työnohjaus, jossa sitten taas tulee jo maksukysymykset erilainen vastaan, mutta silläkin on ihan selvästi paikkansa, että työyhteisö saa sen peilaajan omalle tekemiselle. Ja viimeisenä vielä se, että työhyvinvointia ja työlaatuahan voidaan mittaroida monella tavalla, ja yksi semmoinen tosi helppo, hyvin halpa tapa mitata työhyvinvointia on esimerkiksi se, että työntekijät ottaa käyttöön tällaisen
työhyvinvointimittarin, jossa he esimerkiksi viikon päätteeksi tai asiakastilanteen päätteeksi tai missä sitä halutaan hyödyntää, niin he kuvaa, että missä määrin tämä niin kuin tuotti tämmöistä ammatillista tyydytystä tämä tekeminen tämän asiakkaan tai tämän viikon kanssa 1–5. Ja sitten sen rinnalla he kuvaa, että missä määrin tämä keräsi kuormitusta itselle 1–5. Ja sitten peilataan sitä, että jos käy niin, että joku asiakastilanne tai jatkuvasti niin kuin se kuormitus on tosi korkealla ja ammatillinen tyytyväisyys alhaalla, niin päästään jatkuvasti nopealla aikavälillä kiinni siitä, että mistä nämä syntyy, koska esimerkiksi kuntakymppitutkimus tehdään kerran vuodessa, mikä sinänsä antaa ansiokasta tietoa, mutta se tulee kauhean myöhään. Niin jos me saadaan sinne työhyvinvoinnin mittareita ihan normaali arkeen niin, että se on tapa keskustella työstä, niin se tuottaa esihenkilölle ihan valtavasti hyvää tietoa. Eli tämän te saatte itsellenne ja pohtikaa sitä, että mikä teillä on se teidän työyhteisössä se kehittämisen paikka, pieniä askelia siihen kohti, että se tekeminen on vähemmän kuormittavaa ja tarjoaa jotenkin enemmän niitä onnistumisen paikkoja sille työyhteisölle. Ja sitten saatte vielä tuosta tämmöisen muistilistan tästä laadun näkökulmasta, mitä me ollaan tänäänkin sivuttu siitä, eli mihin kannattaisi niin kuin esihenkilönä katseensa kohdistaa. Mutta meillä rupeaa aika päättymään ja teillä on lounasaika tulossa. Mä oon tosi tyytyväinen, että otitte tärkeitä puheenvuoroja sieltä, toitte omia näkemyksiänne esiin, koska niillä on suuri merkitys sille, että teidän tehtävää on mahdollinen toteuttaa. Mutta nyt on mahdollisuus kommentoida vielä tätä koulutusta, jos haluaa siitä, tai meidän tilaisuutta, jos haluaa palautetta antaa, ja sitten ruvetaan siirtymään sinne lounaalle sen jälkeen. Jos ei tule kommentteja keltään, niin minä kiitän, ja oli mahtava päästä teidän kuvioihin mukaan, ja harmi, etten pääse nyt enää kuuntelemaan sitten lounaan jälkeen, että miten etsivien kanssa pääsette tästä keskusteluun, mutta toivottavasti saitte eväitä siihen matkaan, että minkälaisia näkökulmia kannattaa etsivän työn tukemisessa ottaa huomioon. Kiitos Anni-Reetta, minäkin kiitän omasta puolestani. Toivottavasti saadaan hyvää keskustelua lounaan jälkeen. Näin toivotaan. Mainiota. Kiitoksia paljon sulle. Kiitos. Kiitos kaikille. Moikka. Moikka.